Toinen jakso Europe Big Boys NHL 26 franchise-modea. Me ollaan just pelattu ensimmäinen kausi. Ja jos te ette tiedä, mikä tää sarja on, tää on sarja, missä mä loin 33. joukkueen, lisäjoukkueen NHLään, ja mä lähdin rakentamaan sitä nollista. Laajennusdraftin kautta, ja meillä on yksi sääntö tässä franchiseissa. Tässä joukkueessa ei saa pelata kuin eurooppalaisia pelaajia. Me missattiin just playoffit ensimmäisellä kaudella, ja nyt ollaan menossa varaustilaisuutta kohti, mihin meillä on 9. pikki. Eli me saadaan tuolta tämän vuoden draftista todennäköisesti jotain hyvää. Tämähän on tää McKenna drafti. Mä oon ladannut custom rosterit tähän franchiseen, joten täällä on paljon tehtyjä prospekteja IRLstä. Me ei saada nyt varmaa eliittipelaajaa, valitettavasti. Ne löytyy top 5. Täällä olisi eliittipelaaja Kosti tässä 10 hujakoilla. Paras eurooppalainen on tämä Björkki. Me ollaan tosiaan 9. Varmaan joku tämmönen pelaaja niin tulee sitten mun organisaatioon, mutta palataan siihen kohta. Mä haluaisin katsoa tämän jakson alkuun odotettavat vapaat pelaajat. Ketä on menossa vapaisiin pelaajia tänä vuonna? Ja täällä on Cale Makar. Ja Makarhan olisi ihan käsittämättömän iso homma tässä deadlineilla tai tässä draftissa. Se on paljon helpompi saada, kun sillä ei ole sopimusta. Mutta se ei ole eurooppalainen. Ei jumalauta. Kun Pesonen striimaa taas Nyt loppuna Janne Pesos jutut ihan saman tien. Juntti 2 euroa. Kiitos vaan siitä, mutta viimeinen Pesonen, jonka mä läätellään oikeesti. Mutta joo, jos eurooppalaisia katsotaan, niin täällä on aika vanhoja pelaajia. On Ovechkini, on Kopitari, on... niin. Ei oo oikein muita eurooppalaisia. Malkkini. Ja mullahan on säätö tässä franchisessa tosiaan, että mä voin pelaa vain eurooppalaisilla pelaajilla, mutta mun organisaation kautta saa käydä pohjois-amerikkalaisia pelaajia, kunhan ne ei ole rosterissa sitten, tiedätkö, pelien aikana. Eli se on vähän niinku se sääntö nyt tässä näin. NHL-varaustilaisuus, mennään tähän näin. Katsotaan, mennään tonne mun pikille. Mutta mä pidän silti IRL-NHL-säännöt tässä käytössä. Eli IRL-NHL:ssä, jossa esim. Sainaat pelaajan, free agencystä tai ufana, sä et saa treidaa sitä ennen joulukuun 1. Joka meinaa sitä, että mä en voi free agencystä hommaa vaan jotain Makaria tai Crosbya ja sit kaupata sen ja sillä saada niinku hyviä eurooppalaisia pelaajia tilalle. Et mä pidän IRL-säännöt tässä messissä. Vaikeuttaa tätä hommaa silleen suht fiksusti. Ja tästä mä voisin yrittää saada ton Makaria ja myydä sen, mutta sitten jos se menisi IRL-NHL-sääntöjen mukaan, niin mun pitäisi venää siihen 1. päivän joulukuuta, joka meinasi sitä, että 3 kuukautta Makaria olisi mun kokoonpanoseessa. Alright, sitten mun 9. pikki. Okei, sehän meni just meidän edestä se Björkki eurooppalainen. Se oli varma top 6 hyökkääjä, mutta meillä on yksi varma eliitti nyt täällä kärjessä, ja se on tää Kosti. Ja mä luulen, että mä otan tän Kostin. Draftistahan saa ottaa pelaajaa ja vaihtaa sen saman tien, ja siihen ei ole mitään sääntöä. Niin mä luulen, että me otetaan Kosti vaan assettina, ja sit meidän pitää miettiä, että mihin me saadaan tää Kosti. Johonkin eurooppalaiseen pelaajan se pitäisi vaihtaa. Tässä olisi chanssi, me otetaan Kosti, se on varma eliitti. Mä oon aika varma, että Anaheim vaikka hyväksyisi esimerkiksi Toni Björkki-treidin, jos mä vaihtaisin Kostiin suoraan Björkki, koska Kosti on eliitti ja Björkki on top 6 suuri potentiaali. Eli Björkillä on ihan pikkasen pienempi potentiaali, mutta me voidaan saada ehkä vähän enemmänkin tuolla Kostilla. Katsotaan mitä tapahtuu. Sitten viime vuoden treidien takia meillä ei ole 2. eikä 3. kierroksen varaus tälle kaudelle, eikä näköjään 4. ollut, joten me mennään 5. kierroksella vasta seuraavan kerran. Ja nyt katsotaan, onko scoutit tehnyt minkäänlaista duunia. Eli katsotaan potentiaalin mukaan. Kattokaa! Okei. Scoutit on scoutannut 2 varmaa eliittimaalivahtia. Tää on tosi hyvä trade-valuen kannalta. Nää voidaan ottaa organisaation, sit vaan pitää katsoa tosiaan, että nää ei hyppää pelaamaan missään vaiheessa. Mut sieltä Jalokivi, otetaan sitä aika bowlirisi. Okei, ehdottomasti tosta noin eliittipelaaja. Tosi hyvä. Saatiin eliittipotentiaalin veskaa. Milloin mulla on seuraava pikki? Siellä oli 2 eliittiveskaa, niin mä nyt... Mä otan nyt 100 varmasti, että mä saan ne molemmat. Mä saan ne molemmat ja siinä on vähän arvoa sit joukkueen niinku prospect pooliin. Me saadaan 2 eliittiveskaa, me voidaan sit kauppailla niitä. Eli me otetaan tähän näin meidän 6. Vaihtaisiko Chicago niitten 5 vaikka meidän loppuvarausvuoroihin? Eli 6 ja 7. Vaihtaisiko? No vaihtaahan. Noniin, loistava. Eli me otetaan tosta noin. Me halutaan tää toinen eliitti täältä ehdottomasti.
Siitä niin eliitti ja noin. Nyt meillä on 2 varmaa eliittiprospektia niin kuin maalivahti. Aika hyvä drafti. Meillä oli vain 3 draft-pikkiä, mutta me saatiin 3 eliittipelaajaa. Ja tossahan on ne oikeat arvot. Just näin. Saako AHL? Me sovittiin viime jaksossa, että AHL:ssä saa pelata muualta pelaajia kuin Euroopassa, koska siinä menisi liian kauan aikaa säätää molemmat rosterit kondikseen. Niin me annetaan sen AHL. Mä yritän jotenkin aina säätää sen, mutta siellä saa pelata pohjois-amerikkalaisia, kunhan ne ei pelaa siinä NHL-rosterissa. Mutta pysäytetään simulointi ja solmitaan jatkosopimuksia. Tosiaan mä menen franchisessa aina kauden per jakso, kesä ja kausi aina. Eli joku kysy kauan live kestää, niin se on aina plus minus 2 tuntia. Riippuen vähän miten menee. Makar AHL:ään pelaamaan. Niin, no niin periaatteessa voi tehdä, mutta sitten sen overallhan putoo ihan törkeästi. Niin. Mä en tiedä itse asiassa, mitä silloin tapahtuu, mutta tässä on meidän joukkue tosiaan. Laajennusdraftin kauttahan siis suuri osa on hommattu, Eriksen Ek tuli tradeillä, mutta mulla on keskinkertainen nippu. Ja niin kuin streamin titlestä näette, niin mulla on nyt iso päätös tässä. Mä en halua tehdä samaa, mitä Penguins-franchisessa mä tein tässä viime franchisessa, että mä tämmöisellä keskinkertaisella nipulla jään just pudotuspelejä ulkopuolelle vuosi toisensa jälkeen, ja me ei saada mitään kehitystä mihinkään suuntaan. Niin mä katon nyt, mitä mä tein kesän aikana, eikö niin? Mä katon, mitä mä saan tehtyä kesän aikana. Me yritetään voittaa ekat 20-30 peliä NHL:ssä, mutta jos se näyttää siltä, että tämä joukkue ei ole menossa mihinkään, niin mä ajattelin räjäyttää tämän jengin ihan kokonaan, otetaan draft-pikkejä, otetaan mahdollisimman paljon nuoria hyviä eurooppalaisia, ja sit lähdetään voittamaan. Lähdetään niinku uudestaan rakentaa semmoista niinku tykki-eurooppalaista organisaatiota, koska mä en halua olla jumissa näihin 85 lehkosia laineisiin, tiedätkö kakkoskentässä, ja sit kaikki tietää, että ei ole mitään mahdollisuutta Stanley Cupiin. Sehän on se tavoite loppujen lopuksi. Lehkonen ei ole itse asiassa paha diili, mitä pyytää. Tarjotaan Lehkosen 4,8 milliä 5 vuotta. Ei missään nimessä oo paha. Sitten otetaan Lehkonen tohon noin. Sitten meillä on William Carson ja Luostarinen. Mietitään nyt tätä tilannetta vähän. Katsotaan meidän hyökkäjiä. Meillä on Ekki, Svesnikovia, Lainet, Lehkosta, Tolvasta. Meillä on paljon laitureita, Zetterlund. Senttereitä meillä ei ole, joten me tarvitaan molemmat, William Carson ja Eetu Luostarinen. William Carson on pudonnut 2 overallia viime kaudesta, mutta teki 62 pistettä Big Boysissa. Ja sen rooli on itse asiassa pudonnut kolmoskentäsentteriin, joka ei ole edes välttämättä huono. Sehän olisi itse asiassa todella hyvä kolmoskentäsentteri. Ja meillä on niin paljon tilaa palkkakatossa, että kyllä me ehdottomasti maksetaan Carsonille. 33-vuotias, ja toi on semmonen diili, mistä pääsee sitten helposti eroonkin tarvittaessa. Luostarinen, sama juttu tosi, 83 overall, täydellinen sinne kolmoskenttää, tarjota sille vaikka 21, 25, 2 vuotta, sen pitäisi hyväksyä, palaa tänä iltana. Rämmer, meidän ensimmäisen kauden, ensimmäisen kierroksen varaus, tää oli EAN generoitu prospekti, teki 43 pistettä viime kaudella, Tristan Rämmer, oliko puolalainen kaveri jopa, tässä on meidän tulevaisuudestara. Eliittipotentiaali jo 19-vuotiaan 83. Vitsi, mä haluaisin melkein antaa ykkös-kakkoskentän minuutteja tolle äijälle ja katsoa mitä tapahtuu. Erik Haula, 35-vuotias. En tiedä onko rooli enää Erik Haulalle, katsotaan. Se pyytää 1 vuoden 2 pistettä. No otetaan se tohon rosteriin. Meillä on kuitenkin palkkakattoa aika paljon. Meillä on, tossa näette, meillä palkkakatto on 43 miljoonaa. Ja meillä tulee kesällä kyllä jäämään sitä ihan sikana, kun viime kaudellakin meille jäi niinku semmoinen 15 milliä sinne heilumaan. Armia ehdottomasti 4. Jos me yritetään voittaa, niin sitten meidän pitää sainaa noin armiat. Haineman top 9 hyökkää suuri potentiaali. Otetaan sille toi RFA-tarjous. Meillä pysyy oikeudet siihen. Söderblom, ihan sama juttu, 24-vuotias. Top 9 hyökkääjä. Sitten, no tää Kosti on aika mielenkiintoinen kaveri. Halutaanko me sainattaa heti? 77-vuotias. Jos mä en löydä Kostille mitään tradea, niin sit mä heitän sen tonne AHL. Mutta yritetään saada toi Kosti jollain tavoilla sitten lihoiksi. Brad Lambert ei kehittynyt oikein AHL:ssä viime vuonna, 77 pistettä. Tai eikö 71 pistettä, nousi se pari overallia. Itse asiassa ihan ok. Katsotaan, jos Lambertille saatais pari NHL-kokemusta tällä kaudella, että sitä saisi kehittymään. Sitten on Kauvosaari, joo, ei hätä top 6 hyökkää. Meillä ei paljon nimittäin ole näitä prospekteja. Me katsottiin jo kaikki hyökkäät läpi. Tässä on meidän pakisto. Ei meidän organisaatiossa ole ketään, kun me tultiin laajennusdraftin kautta.
Lundqvisti RFA, otetaan se tosta, silloin jonkun verran vaihtoarvoa kuitenkin. Tässä on meidän pakisto. Keskinkertainen nippu. Tää on just semmonen nippu, joka just taistelee pudotuspelipaikasta. Kevin Lankinen maalissa. Meillä ei ole staroja niin kuin yhdelläkään osa-alueella. Tää on semmonen tasapaksun hyvä joukkue. Mut semmosia staroja tarvitaan. Hussa annetaan kävellä. Me ei tarvita sitä. Söderblom pyytää 2,7 RFA. No niin, mä saan sen suoraan solmittua. Joo. 1,5. Se voisi olla vaikka backup-veskari. Annetaan Silovsille RFA-tarjous. Ja sitten Stevenson voi mennä vaikka sinne AHL. Clay Stevenson. Noin. Alright, sitten meillä on nämä pari elittiveskaa. Ja eihän tässä kesällä ei ole muuta tehtävänä nyt tähän kohtaan. Katsotaan meidän kykyjen etsijät. Pitääkö meidän näitä sainata? Meillä on vielä näitä täällä. Katsotaan vaikka tuossa off-seasonilla. Meillä on 18/20 kykyjen etsiä tällä hetkellä. Ja päävalmentaja mä haluan B:stä pois. Se on nähty franchiseissa, että päävalmentajan pitää olla A, jos haluaa voittaa. Alright. Eli simuloidaan sopimuskauden loppuun. Ja katsotaan ketä on free agencies. Söderblom hyväksyy. Niin, no meidän pitää tietenkin katsoa, ketkä eka hyväksyy sopimukset. Mä nyt oletan, että kaikki hyväksyy. Mä oon kuitenkin reilu siellä neuvottelupöydässä, mä en liikaa pihistele. Noniin. Saatiin jengi solmittua. Söderblom hyväksyy. Hyvä. Linus Carson ei ole saanut vielä sopimusta. Katsotaan, varmistetaan vielä toi Linus Carson, että minkälainen äijä toi on. Top 9 hyökkäjä potentiaali 26-vuotias RFA. Niin tää vähän rajoille tarvitaanko me tätä. AHL:s viime kaudella 75 pistettä. Aika paljon teki pisteet. No, aika nuori äijä. Meillä on 33 miljoonaa palkkakattoa, niin sainataan toi ehdottomasti tohon noin. Ja sit mennään päivällä eteenpäin. Lambert hyväksyy. Ja näin, nyt on jännä. Ketä on free agencies? Okei, joku kykyjen etsiä ei uusinut. Jes, katsotaan noin ihan kohta. Eka juttu, mikä mua kiinnostaa, on nämä vapaat agentit. Ketä siellä on? Me nähtiin äsken se lista mahdollisista, niin täällä on just näitä vanhoja. Halutaanko me esimerkiksi Malkkin vuodeksi? Malkkin on paras eurooppalainen pelaaja täällä. Crosby on Pohjois-Amerikasta. Ei se. Mun pitäisi pitää sitä rosterissa joulukuun alkuun asti. Se ei oikein sytytä kyllä mua. Anteeksi, tammikuun. Täällä olisi Burakovski. Palatti olisi. Palatti voisi olla ihan ok. Okei, no me löydetään ehkä jotain täältä. Malkkin. Mulla on 33 miljoonaa palkkakattoa. Ehdottomasti otetaan Malkkin jengi. Ja sitten me laitetaan se tammikuussa lihoiksi, jos ei tule. Meillä on niin paljon palkkakattoa oikeasti. Että mä annan Malkkinille 1 vuoden diilin. Mä annan eteenpäin. Se on niin vanha. Ja mä voin oikeasti tarjoa Malkkinille joku 15 milliä. Koska meillä on 33 miljoonaa palkkakattoa ja me ei tulla saamaan sitä täyteen. Niin Malkkin saat ihan suoraan. Mä en muutenkaan tiedä niinku, kuinka helposti tulisi tänne, niin ehkä vähän tämmöiseen rebuild-jengiin, niin sille pitää tarjota kunnolla. Mutta se tykkää, hei, eurooppalaisia pelaajia kopissa. Otetaan tohon noin. No tarjotaan suoraan. Oikeesti mä tarjoan suoraan joku 14,5, 1 vuosi. Näin. Mennään tohon noin. Tarjotaan sopimusta. Jes, liikaa. No mutta se on siis totta kai on liikaa, mutta se on 1 vuosi ja meillä on palkkakattoa. Emme käytetä tätä palkkakattoa mihinkään muuhun. Täällä oli Shytil. Katsotaan muuten ketkä on ufia. No Shytil on Arrafaa, me ei saada sitä. Täällä olisi, no Ristolainen. Periaatteessa, jos katsoo pakkeja, niin Karlo Ristolainen. Niin, onks Ristolainen sit kehitys tälle jengille? Se on vähän taas semmonen, että sit me seistään paikallaan, jos me otetaan toi Rasmus Ristolainen. Se ei oo mikään paras. Kato veskarit, totta. Onks maalivaiheessa ketään? Me ei oo katsottu näitä. Binnington, Kemper, Montevoltti, Anders. Ei vitsi, kun Andersenkin on niin jätettä nykyään. Me voitais ottaa Andersen niinku, vähän niinku 2B:ksi Lankisen kanssa. Pitäisikö kokeilla 1A, 1B maalivahtiosasto? Fredrik, meillä on edelleen sitä palkkakattoa. Oikeasti yllättävän paljon. 1 vuosi. Joo, hei. Andersen 9 vuodeksi tänne. Lankisen, kilpaile Lankisen kanssa. Mä annan siellä 4,5 miltsiä, niin se palaa asiaan. Okei. Mä luulen, että se oli niin kiinnostunut tähän jengiin, että se saattaisi kyllä hyväksyä tämän suoraan. Binnington pyytää 13 milliä. Herra jestas. Okei, sit mä mietin. Shytil, no se oli RFA. Toi Kusmenko on täällä niin kuin oli viime vuonnakin. Burakovski. Ehkä mä niinku tarviin nyt enemmän semmoista 3 äijää sitten. Harmi, kun tässä ei voi hakea suoraan eurooppalaisia pelaajia. Se olisi kyllä kova. Niederreiteri jengi puhuu.
Missä se Niederreiter oli? Eihän täällä näy mitään Niederreiteria. Täällä olisi Burakovski. Toi Palatti kiinnostaa. Palatti pyytää vielä tosi vähän. 2,5 milliä Niederreiteri. Niin, no me voitais ottaa Niederreiter ja Palatti semmosiin niin kuin, just semmoseen 3-4 kentän rooliin. 2 vuotta, 2. Nää on vielä niin hyviä diilejä, että näistä pääsee eroakin tarvittaessa. Yritetään nyt kuitenkin pärjätä, niin otetaan Palatti tästä. Toi Niederreiterkin on ihan hyvä. Ne osaa pelaa vielä molempia laitoja, eli ne antaa semmoista niinku joustavuutta tohon meidän kokoonpanoon. Niederreiter. Kaikki haluaa pelaa, kaikki eurooppalaiset pelaajat, niiden kiinnostus tähän seuraan maksimissa. Totta kai, ne haluaa pelaa Euroopassa. Noin, Binnington ei ole eurooppalainen. Ei ole eurooppalainen, joo. Ei tietenkään. Noniin, mennään päiville eteenpäin, katsotaan ketkä solmii. Niederreiter hyväksyy, okei, mutta se Malkin on nyt se iso. Andersen hyväksyy. Palat hyväksyy. Ja Malkin hyväksyy, okei. Hei, me saatiin nyt kesältä lisää pelaajia. Loistava. Tarvit staran. Mä tiedän, että mä tarvitsen staran. Ei, Free Agencyssä ei ole tällä hetkellä staraa. Meillä on 12 miljoonaa palkkakattoa ja me ei tarvita pelaajia. Joten me voitais tällä lähteä nyt sit simuloimaan kauteen. Mä haluaisin kans käydä katsomassa, että muuten yksi juttu, minkä mä tarviin, olisi vasemman pakin. Viime vuonna meillä pelasi Lundqvisti oikeana pakkina vasenta. Vai opetteliko se sen? No joo, me voidaan katsoa se kyllä myöhemmin. Mä katon täältä, olisiko täällä jotain vasenta pakkia. Nimenomaan eurooppalaiset siihen tontille. Giarot, ei, Gustafssoni. Erik Gustafsson, 34-vuotias. Meillä on tosi vanha nippu kyllä. Sebastian Aho, Pirkka Aho. No otetaan Aho ihan niinku sitäkin varten. Ruottalainen Aho. Jos meillä tulee jotain loukkeja tai jotain, niin sitten tää voi olla scratch-pelaaja vaikka meillä. 1,3 miljoonaa. Näin. Big boys need to be big boys. Big boys need to be big boys. Loistava. Noniin. Sitten, se coachi me tarvittiin jo. Katsotaan valmentajat. Valmentajahenkilökunta. Tässä on meillä on siis tää B-coachi. Kykyjen etsijöitä. Palkataan nämä kykyjen etsijät ensin. Eli jengi on puhunut mulle, että näitä... Ei voi estää. Ja come on! Morjesta. Morjesta Eetu, kiitos paljon 2,50 €. Jengi on puhunut mulle, että näitä NHL:n kykyjen etsijöitä ei tarvii. Joten mä poistan nää. Ja se saattaa olla, että ensi vuoden drafteihin me tarvitaan isoja. Me tarvitaan niinku isoja nimiä sinne. Tai me tarvitaan scoutteja, jotka tekee duunia. Niin mä otan kaikki nämä NHL-scoutit pois. Ja mä tarviin sit näitä 8. Niin mä tarjoan vaan täältä näin sieltä PHL. Joo, mä tarjoan ihan suoraan vaan tästä nämä scoutit läpi ja luen samalla sitten chattia. Mitä mieltä chatti, hei? Big Boysi GM Tammenpään moveista haasti tässä jaksossa. Ei ole paljon niinku ollut loppujen lopuksi tehtävissä, että otettiin se paras pelaaja draftista. Meidän pitäisi varmaan tradejen kautta. Mä haluaisin jonkun staran, jonka ympärille rakentaa tätä hommaa. Me ei olla löydetty semmoista vielä. Joukkueelle ei ole kapteeni. Me tarvitaan kapteeni, jota voidaan seurata. Jota joukkue seuraa. You know? Siellä 17-20 tarvit huonon draft pickin. Joo, mä oon tietoinen. Siis jos tää joukkue ei suorita, niin sitten kauden alussa, niin sit mä laitan kaikki lihoiksi. Se on se mun pelimuovi tähän. Mä en jäänyt tähän tilanteeseen, missä me ollaan tässä välimaastossa. Koska jos me ei saada draftiin mitään muuta kautta, niin sit mun on pakko kaivaa se menestys sieltä draftin kautta. Näin se vaan on. Malkin kapteeniksi. No tuleeks Malkin oikeasti 39-vuotiaan jengiä ja ottaa vaan se kapteenipaikka? En mä tiedä. Joo, ei saa Barkovia, siellä on no move clause. Ei ole niin helppoa kuin voisi olettaa. Palkkaa valmentaja, nyt katsotaan ketä tuolla olisi coacheissa. Täällä olisi... Onko Patrick Roy! Sanoo Mikko Rantaselle, että ensi pelissä kun pelataan, niin et kävele. Tuu omia jaloin pois sieltä. Otetaanko hei? Siis... Vitsi mikä aura on oikeasti meidän penkin takana. Patrick Roy. Roy vaan sanoo kaikille. Sinä turpa kiinni nyt. Oi. Mä sytyn. Kyllä mennyt Patrick Roy, coachi. Sä saat monoa. Mä maksan Patrick Roylle ihan mitä vaan. NHL-historia yksi parhaista maalivaiheista. Joo, saatiin, joo, tuu täällä isolla budjetilla. Pitäis veskapelikin olla kunnossa. Ja Patrick Roy. Come on. Loistavaa. Keskittyminen on vielä maalivaiheessa. Siis ihan loistavaa. Vitsi mä sytyn. Kunnon coachi. Yes. Sitten mennään pari päivää eteenpäin. Katsotaan, saisinko mä ton Patrick Royn. Ja sit mä katon,
Oliks tää, ei kun nää on nää scoutteja, okei katsotaan nää scoutit. Mä tarjosin tosi paljon noille scouteille, nyt ne pitäisi olla kunnossa sitten. Mä ymmärsin, että jos ne vaan laittaa tohon, niin niille ei tarvitse sitten tehdä mitään. Roija Rantanen, oisko? Laitetaan pojat halaa pukuhuoneessa, unohdetaan menneet. Mitä? Olen kuullut henkilökunnan kemian olevan heikko. Anteeksi, Rua? Aion kieltäytyä, mutta haluan olla ratkaisuongelmaa. Come on! Meidän äijii! Mä en tiedä, mitä sä rupeat niinku meidän valmentajien henkilökuntaa jotain jauhamaan. Mä en kyllä tosta tykkää, mutta Patrick Roy, meillä on coachi. Meillä on coachi, joka antaa runtua. Suojelee omi pelaajia, haluaa olla ratkaisuongelmia pukuhuoneessa. Kuka ei hypi GM Tammenpään ja Patrick Royn siis silmille? Oikeesti. Ihan sairasta. Noniin, ennen kuin mennään tuohon seuraavaan kauteen, mä katon vielä nämä vaihdettavat pelaajat läpi. Et jos täällä olisi joku stara, Mikke Granlund on niistä samaa, mitä meidän jengissä jo on valmiiksi, me ei tarvita sitä. Mutta jos olisi joku semmonen, sattuisi olemaan joku eurooppalainen 90, niin se olisi kyllä ihan hullua. Toinen juttu, mitä mun pitää miettiä, mulla on se eliittiprospekti nyt, niitä pohjoisamerikkalaisia. Mihin mä vaihdan ne? Mihin mä vaihan ne äijät? Anaheimis oli se top 6 hyökkääjä, ylihyökkääjä, joka meni niin kuin just ennen mun eliittiäijää. Mutta kun toi mun eliittiäijä on parempi, niin mä en haluaisi vaihtaa sitä suoraan siihen. Toisaalta, jos mä saisin vaihdettua sen siihen, plus vähän ekstraa, niin sehän voisi olla vielä. Ottavainen. Joo, ei joo. Jenner ei. Utahi, katsotaan Vegasin pari jengiä vielä jäljellä. Winnipeg. Joo, ei oo ketään saatavilla. Okei, no mut hei, mä haluun keskustella Anaheimille. En Mikke Granlundista, Aura kaksikko, Tammenpää, Patrick Roy, just näin. Mä haluun puhua tästä niitten Björkistä. Tää Björkkihän meni just ennen meidän äijää. En tiedä, onko Viikko Björk, onko aito prospekti? Taitaa olla jopa, kuulostaa ihan niin kuin mä olisin kuullut ton nimen. Mut joo. Ja Kosti, ne haluis ton Kostin. Katsotaan vaihtoarvos, kattokaa. Siis tämän vuoden draftissa Björkki meni 8 ja Kosti, mä otin Kostin 9. Ja meillä on enemmän vaihtoarvoa meidän pelaajalla. Niin jos mä mutta homman nimihän on se, että Björkkihän on eurooppalainen. Ja sitähän mä haluun. Pelaa Bjugordenissa, joo, okei. Onks tää Kosti aito? Tää vaikuttaa EA generoimilta. Jotenkin noista nimistä kun huomaa se. Mut voihan sekin olla luotu prospekti. Alright, mä mietin, että jos Ankat antais mulle vaikka Kosti, Björkki ja sit mä heitän jonkun kakkosen. Ota okei, jengi jauhaa Stemberistä. Okei, katsotaan. Stember. Missä Stember? Nyt mulla on mennyt ihan ohi, milloin chatti on jonkun Stemberin tuolta bongannut. Eri joukkoja. No se varmaan auttaisi, että kertoa sitten mulle mikä joukkue, kun sanotte vaan Stemberi. Meni varmaan toisena. Mikäköhän joukkue? Filli, okei, noni, katsotaan. Sieltä tuli hyvä scoutti. Katsotaan, Stemberi, Filli, okei. Tää oli hyvä haku, katsotaan. Stenberg, täällä, okei. Eli tää olisi niinku ihan samanlainen. Ivar Stenberg. Jes, ja tää on ruotsalainen kanssa. Okei, eli tää on sama kokonaisuus kuin meidän pelaaja ja sama potentiaali. Ja katsotaan Hyväskyskynen suoraan. Eli Kosti, sama overall, tää on vaan rouhia ja sentteri, Stenberg, joka on laituri. Ja molemmat on eliittipotentiaaleja, pelinrakentaja. Menisikö läpi? Ei mene läpi, okei. No mä voin vähän tohon antaa. Jos Stenberg oli tämän draftin kakkosvaraus, niin mä annan teille jonkun 7. Kuinka paljon te arvostatte Kostia? Filli, hei Filli! Fillissä arvostetaan vähän pohjois-amerikkalaista verta, eikö? Niin annetaan 6, ei sekään mene läpi. Ne ei halua luopua tästä Stemberistä, katsotaan. 5. Hylätty, okei. Mä annan varmaan, mä voin 3 asti varmaan antaa näitä. Se ei kyllä varmaan mene tohon noin. Kosti, okei, ei se mene. Mä voin antaa 3 ja 7. Hylätty sekin, okei. Se on helpompi se Björkki kyllä, koska siihen Björkin rinnalle mä saisin jotain. Mä saisin varmaan jotain vielä takaskin. Mä luulen, että toi Stemberi, mä en halua liikaa kuitenkaan antaa siitä. Se on kuitenkin aika hyvä se top 6. Kun ne top 6 suuri potentiaali pelaajat, nekin voi nousta sinne 90.
Nekin voi nousta sinne 90, niin se ei oo, se Björkki ei ole missään nimessä huono haku. Mutta mä tarviin, että se, että mä teen tän treidin, mä tarvisin tässä jotain takaisin. Eli jos Anaheim antaisi vaikka tämän vuoden 2 mulle ja Björkin tosta kostista, joo, ei se kyllä varmaan mene läpi. Toi on just vähän... Anaheimilla on 4 kakkosta ensi vuodelle. Kyllä te nyt jonkun näistä annatte. Okei, mä laitoin sen huonoimman 2, niin... Mut hei! Kuitenkin mietitään, että Björkki meni 1 ennen mun äijää draftissa. Niin se, että mä sain niinku huonommalla sijalla NS ton elittiprospektin. Mä saan vaihdettua sen Björkkiin, joka on loppujen lopuksi eurooppalainen prospekti, ja mä sain tämän vuoden 2. rundin pikin päälle. Niin toihan on oikeasti aika hyvä. Toi on oikeasti aika hyvä muuvi jopa. Simuloidaan seuraavan kauteen. Totta kai se voi... Björkishän on se isompi potentiaali, ja siitä tulee todennäköisemmin se 90 plus äijä. Mut mä sain 2. varauksen, ja mä sain äijä, jos tulee ainakin semmonen 85-91. Et silleen mä oon ihan tyytyväinen tohon noin. Stemper voi mennä ensi kesänä 1 ennen McKennaa. Tällä kaudella pelannut paremmin. Okei, mielenkiintoinen. No, Leo Carson olisi kyllä kova, joo. Ja Carson olisi just semmonen pelaaja itse asiassa, joka olisi niinku helpompi saada vielä tässä vaiheessa, ennen kuin se on semmonen superstara. Mut mennään kauden alkuun, mä haluan katsoa millainen joukkue meillä on ja lähdetään sit rakentaa. Koska tosiaan mä oon valmis menee siihen rebuild-modeen. Se joulukuun alku on se, kun mä voin vaihtaa noin mun Niederreiterit, Palatit ja Malkkinit. NHL:n pelaajasopimusten mukaan, tai sen säännösten mukaan. Mennään niillä, niin mä yritän voittaa joulukuun alkuun mennessä, ja jos tammikuun, koko ajan menee sekaisin, ja jos tammikuun alussa on huono tilanne, niin sitten... Viljo Salström donated 500 euros through superchat. Oliko 5 vai 500 euroa? Kiitos paljon Viljo 5 eurosta, kamo. Iso kiitos. Katsotaan sun joukkue. Patrick Roy johdolla. Ja Malkin. 15 milliä kaudessa pudonnut jo 85. Tämän takia mä halusin tehdä sen 1 vuoden diilin. Mä en halua olla sitoutunut tuohon soppariin. Mut siis Rämmerkin on 85. Siis meillä on niinku meidän huonoin hyökkääjä on 83 overall. Siis chatti oikeesti. Meillä on, siis tällä joukkueella on chanssi. Mut kun se... Mä vaan tiedän, että meillä ei oo niitä staroja. Kuka täällä tekee niitä pisteitä? Onks tää vähän tasapaksu jengi? Sitä mä just meinaan. Täällä tasapaksuudella on vähän vaikee. Nemek Brodin on 84. Ei oo syvyyttä. No tämähän on NHL syvin joukkue, herran jestas. Okei, nyt mä teen sen verran. Rämmer on ykköskentä äijä. Se on meidän eliittiprospekti, 19-vuotias. Rämmer ottaa täysvastuun tosta 1. Mut me tarvitaan 1 sit pluskemiaa. Miten tää ykköskenttä ei saa pluskemiaa? Eiks Rämmer pelaa Malkkininkaan hyvin? Okei, no mut näin tää toimii. Okei, Laine Eriksson ja Rämmer on +2. Malkin Svesnikov Lehkonen +3. Toi on itse asiassa... Tämähän on hyvä. Joo, Rämmerille ykköskentän minuutit, just näin. Se on tärkeämpi. Tulevaisuudessa artisti, iso kiitos 1 eurosta 19 sentistä. Noista chateista ei tule alerttia, kun te laitatte noi stickerit mukaan. Mä oon sen selvittänyt, että ihan vaan, että tiedätte. Mutta kiitos tulevaisuudessa artisti paljon 1 eurosta. Okei, Tolvanen on 86, ja Tolvasenkin rooli on kakkoskentässä. Svesnikovi, ei vitsi, miten mä teen nää kentät? Kyllä mun on pakko laittaa Lehkonen 3. En mä voi Tolvasta ja Svesnikovia peluttaa. 3 kumpaakaan. Tolvanen, Malkin, Svesnikov on +4. Herra jestas, mähän sytyn mun joukkueelle. On tosi, kyllä, on tosi syvä jengi. Tää voi olla oikeesti aika hidden game joukkue. Mut mä tiedän, tässä pelissä arvostetaan niin paljon sitä kärkeä. Ja niin kuin IRLskin, kyllähän sulla pitää olla ne kärkihepat. Mut tässä on potentiaalia tässä jengissä. Mulla on oikeesti 4. Niederreiter ja Palatti. Ja Eetu Luostarinen 4. sentteri. Meillä on Jukka Jalonen, 4 kenttää rullaa. Ja sit meillä on maaliski 1A, 1B, Lankinen Anderseni. Hetkinen. Ja joukkueen kapteeni. Joukkueella ei ole edelleen kapteenia. Lehkonen voi pitää A:n. Patrick Laine ei ota A:ta. Miksi peli olisi antanut Patrick Laineelle A:n? Ei. Brodin ei ole A. Mä otan
kapteeni, mä heitän Aan sinne. Ja Malkin voi kokemuksella johtaa kans toisena Aata. Ja miksi Jevgeni Malkinilla ei ole numero 71? Siis ihan oikeasti nyt. Vähän valoja sinne pukuhuoneeseen. Eli Malkin, Lehkonen ja Brodin on Aat. Joo, näillä mennään. Joukkue tarvii... Ei kun hetkinen. Mä laitan nyt hei. Rämmerille vastuuta nyt. Eli Lehkonen, Brodin... Niin no Malkin on täällä vaan yhden kauden. En mä nyt anna. No annetaan. Pitää sillä nyt olla. Lehkonen. No ei. Ei saakeli. Mä haluan antaa Rämmerille toisen A. Rämmer on kuitenkin tämän joukkojen tulevaisuus. Rämmer, Lehkonen, Brodin. Malkin pärjää ei maata. Ei se tarvii sitä. Näin. Jes. Kokoonpano valmis ja tosi mielenkiintoinen joukkue. Siis eihän tolle tässä vaiheessa tarvittaa yhtään mitään. Mutta katsotaan siihen joulukuun alkuun ja kyllä mä oon valmis siihen, että jos toi jengi ei pärjää, niin sit haetaan joku. Sit myydään. Sit mä olisin jopa valmis myymään niinku pelaajia. Mut periaatteessa jos mä saisin vaan vaikka niinku 3, 4, 2 äijää vaihdettua johonkin ykköshevoseen, niin mä tekisin sen. Ja toisaalta mä mietin, että pitäisikö mun tehdä se. Täällä on Söderholmikin. Vitsi. Ei siis Lambertti. Meillä on kyllä hyviä pelaajia täällä AHL:ssäkin. Joo, ei oo joukkueen kapteenia vielä. Kyllä tää on kapteeni ton jengi vielä. Me etitään kuka ottaa sen ensimmäisen kapteenin paikan. Muista Trede toinen maalivahti. En mä usko. Siis, en mä sanois tota. Sen mä voisin tehdä, että syvyyt vaihtaisi kärkiäjää. Mut mietitään sitä kohta. Katsotaan toi meidän AHL-nippu. Ja mä haluan antaa AHL:ssä tuolle Björkille. Ehdottomasti Björkille niin maksimimäärän peliaika. Eikö näin? Eli katsotaan, onko täällä Scratchissa. No sinne jää Haula ja Armia. Meillä on nyt ylimääräisiä heppoja kyllä täällä. Meillä on ihan sikana NHL-kokoonpanon pelaajia. Se on ihan käsittämätön määrä jopa. Mut okei, ei se mitään. Meidän AHL-jengistä tulee jopa ihan hyvä. Me heitetään Haula ja Armia sinne. Ja meillä on nyt niinku, jos me halutaan tää tradeja, niin tradeihin meillä on ihan kaikki chanssit tällä hetkellä. Sitten loppujen lopuksi. Noniin, ja sitten mennään katsomaan meidän AHL. Näin, Draisaitl, no sehän olisikin. Eli suosittelemat ketjut. Lambert, Heineman, Björkki, Lambert, Söderblom. Joo, mutta Björkki ottaa kyllä paikan tosta ykkösestä. Ja mä haluan Söderblomin. Mä laitan nämä mun potentiaalisimmat äijät tähän ykköskenttään. Mä tykkään Söderblomista enemmän kuin Heinemanista. Haula menee tuohon. Ja Brad Lambert. Björk, Söder. On hyvä. Sitten täällä on... Okei, 3. ja 4. kenttä aika huono, mutta aika hyvät 2 ekaa kenttää AHL. Tuossa kesällä pitäisi solmia tänne AHL noita pelaajia, mutta mä en jaksanut sitä tehdä. Haula ja Armia AHL. Ei riitä. Meillä on 4. kentässä, hei, Luostarinen, Niederreiter. Meillä on kovaa äijää 4. Okei, simuloidaan runkosarjaa. Tää on aika Patrick Royn näköinen joukkue. Chat, monta peliä tää joukkue voittaisi runkosarjasta teidän mielestä? Katsotaan mennäänkö me täällä loppuun asti, mutta ihan tää jengi. Mitä te luulette? Kuinka monta peliä tää joukkue voittaisi? Mä katon vielä ennen kauden alkuun, että onks tänne pamahtanut ketään ykköstykkiä vapaille pelaajille, joka olisi eurooppalainen. Toi Kopitar olisi ollut 10 vuotta sitten. Mut ei enää, joo. Ei oo saat 66 voittoa, oho! Nyt on aika 40... Niin, kun te ootte aika samoin linjoilla kuin minä, että onks tää taas tämmönen joukkue, joka putoaa just sit pudotuspeleistä pois. Loppujen lopuksi. Ehkä voi olla. Mutta simuloidaan runkosarjan alkuun. Käydään katsoa, mitä tälle joukkueelle tapahtuu. Ja sitten katsotaan, mitä tehdään. Heineman, Haula, Armia oli sun paras ketju viime vuonna 4. Oot oikeassa. Se oli kyllä hyvä ketju. Okei, kauden tavoite. Katsotaan, mitä Patrick Roy on mieltä tästä kokoonpanosta. Kun katsotaan kokoonpanoa paperilla, meillä on vielä paljon työtä tehtävänä ennen kuin olemme kilpailukykyisiä. Se voi viedä jonkin aikaa, mutta pääsemme kyllä haluttuun lopputulokseen. Okei! Eli Roy ei... Mielenkiintoista. Ennen viime kautta, niin Roy oli silleen, että me ei päästä... Tai meidän edellinen coach oli silleen, että me päästään playoffeihin. Ja mä sanoin, että ei tarvis päästä. Niin Roy on nyt sitä mieltä, että meidän pitäisi uudelleen rakentaa. Mä vähän tykkään Roysta kyllä. Roy on niin kuin... Roy on asemista homman kanssa. Eli me voidaan käytännössä... Meillä on nyt paljon assetteja kuitenkin jengissä, semmosia niinku puolassetteja. Ei mitään isoja, mutta semmosia, mitä me voidaan laittaa lihoiksi johonkin. Mutta, tosiaan joulukuun alku on se, kun mä voin noita mun kiinnitettyjä pelaajia treidata.
Mä otan tosiaan sen säännön tähän franchiseen. Ja mä tuun ottaa jatkossa. Yritetään niinku silleen mahdollisimman realistisesti, että pidetään noin IRL-säännöt tässä mukana. Mennään pari viikkoa runkosarjaa eteenpäin ja katsotaan, mitä tapahtuu ja miten toi kausi lähtee. Kun on kuitenkin niin syvä jengi. Et mä en tiedä, uskoks mä tohon Patrick Royaan, tieksä, että me ei päästäisi pudotuspeleihin. Mä luulen, että täällä voisi olla chanssia. Kyllä mä oon niinku sen verran kilpailuhenkinen. Kyllä me ollaan sen verran kilpailuhenkisiä. Että jos me haistetaankin se pudotuspelipaikka, niin sit me kyllä isketään. Mutta laitetaan vähän dramaattista musiikkia. Heti katsotaan, miten kausi lähtee. Tää on mielenkiintoista. Eka peli Carolinaa vastaan. Ja häviö sieltä heti. Okei, tää Patrick Roy on saattanut olla oikeilla jäljellä. Mutta edelleen ei mua haittaa, jos tää jengi ei pärjää, koska sit meillä on selkeä päätös edessä, että me otetaan mahdollisimman paljon junnuja nyt joukkueeseen ja mennään sitä draftia kohti. Edmonton, joo, häviöitä tulee 2 ja 4. Ei oo, 2 ja 6. Kyllä tää jengi nyt heti näyttää, ettei riitä. 3 ja 6. Mä tein pieniä kenttämuutoksia vielä, jos ne vaikuttaa, mutta ei lähtenyt kyllä kausi niinku ollenkaan. Eriksson ei lähde ykkösen. Rämmer on pudonnut heti. Onks liikaa vastuut Rämmerille jopa tuohon ykköseen? Lasketaanko se tuohon kakkoseen? Mä edes katon niinku Tolvanen Malkkis Svesnikov on +4. Okei, mä teen vaikka näin. No niin, no nää on samat kentät kuin äsken, mut vaan toisinpäin. Mielenkiintoista. Okei, mä käyn nopeasti katsoa, kuka on suorittanut ja kuka ei, ja sen perusteella mä teen alun tai noi kenttämuutokset. Svesnikov, Tolvanen, Malkki. No niin, no meidän kakkoskenttä on meidän ykköskenttä. Just näin. No joo, no tää on vähän se, mitä mä mietinkin. Eli ei mene Rämmer 3. Rämmerin pitää kehittyä. Rämmer on tämän jengin tulevaisuus. Se ei ole todellakaan menossa sinne. Mä heitän Luostarisen kanssa. No ei vitsi, tää on kyllä vaikee. Luostarisen 3. Mä vähän muutan näitä kenttiä. Jotain ihan pientä. Laines. Mä laitan Malkkini ykkösen keskelle. Jos mä laittaisin Malkkini ja Rämmeri samaa. Tolvanen tohon Svesnikov, Eriksson ja Pate. Mä kokeilen vaikka jotain tämmöstä. Katsotaan, jos toi toimis. Joo, mulla on roolit silleen vähän vihkoon jengissä, että mulla on niinku 2-3 äijää tuolla niinku 4:ssäkin esimerkiksi. Mutta ei se tosiaan... Ei se ole ongelma, jos me pitää lähteä uudestaan sen draftin kautta. Ja sitä se ehkä vaatii, että me lähdetään rakentamaan niin kuin prospekteen kautta, saadaan semmosia staroja tähän jengiin. Mutta nyt tää jengi rupesi voittaa noitten parin muutosten jälkeen sit toisaalta. 7 ja 9. Edelleen se joulukuun alku on se deadline, minkä mä annan tälle joukkueelle. Jos me ei olla pudotuspeleissä silloin, niin mä teen sen rebuildin. Mä en kattele tämmöstä, tiiäksä, 9 ja 10 meininkiä, että hävitään ja voitetaan vuorotelleen. Kun tää ei johda niinku yhtään mihinkään. Mä katoin Pens Franchisesta tätä 3 kautta, mä tein sen movin liian myöhään lähteä rebuildaan. Kyllä sit loppujen lopuksi tuli menestystä, mutta siinä kesti niin kauan, että kyllä mä oon nyt heti toisena kautena. Mä oon varautunut siihen, että mä en katso tätä kautta loppuun asti. Mutta mielenkiintoista tällä hetkellä. 14 voittoa, 15 häviää. Eli niinku hävitään ja voitetaan vuorotelle. Mutta tällä tahdilla niin me ei päästä sinne pudotus. Me ollaan jo joulukuun puolessa välissä. Meidän pitää ruveta tekemään niitä päätöksiä oikeasti. 17, 15 ja 1. Tää on just sitä niinku tässä välimalliskeikkumista. Patrick Laine johtaa joukkuet pisteissä. Katsotaan meidän divisioonaa. Me ollaan tosiaan Tyynenmeren divisioonassa. Me ollaan alivuokrattu Vegasista. Vegasista meidän halli. Europe Big Boys. Me ollaan 4 pistettä. 5 pistettä Calgarystä tossa viimeisellä wildcardilla. Se vaan tuntuu käytännössä niin tyhmältä, että me ei sit yritetä sitä playoff-paikkaa, jos me niinku oltais niinku noin lähellä, mutta sit toisaalta niin se on ihan loputon sua. Se on ihan loputon sua tosta yrittää puskea sinne. Pate Laine, hei, 16 kaappia, 33 peliä, terve! Svesnikov Malkki, mitä Pate? Oh my god, Rämmer 10+10. Joo, mielenkiintoista. Mut joo, mä menen sinne joulukuun alkuun vielä, niin sit mä voin kaikki pelaajat mun kokoonpanossa vaihtaa. Eli mennään tähän näin. 1. päivä joulukuuta, siihen niin. Yes. Colorado. Katsotaan vielä nämä viimeiset matsit tästä. Mut kyllä mä haistan sen rebuildin paikan. Mä olisin halunnut parempaa alkukautta, että mä olisin puskenut tätä jengiä eteenpäin. Niin kuin voittaa just nyt. Me ollaan nyt
tammikuun alussa 2027. Käydään nyt vielä totaalisesti läpi tää. Me ollaan tehtyjen maalien keskiarvossa 26. Päästettyjen maalien keskiarvossa 14. Ylivoima on liiga huonoin, mutta AHV parasta. Okei, YVkin on ollut ihan sontaa. Mä itse asiassa katsellut sitä YVtä. Toi oli kyllä farssi, mutta Joo, Pate Laine pelannut hyvin Svesnikovi. Mulla on paljon tämmösiä äijiä, jotka pystyy tekemään pointseja, mutta ei ole johtavia pelaajia. Se, että Patrick Laine johtaa sun jengiä pisteessä, ei ole hyvä joukkueen merkki. Molemmat veskarit pelaa aika hyvin. Ja se kertoo just aika paljon, että molemmat veskarit pelaa noin hyvin, ja me ei silti olla ton korkeammalla, mitä me ollaan. Europe Big Boys, me ollaan playoff-paikasta 6 pistettä. Joo, noni, hei, ei mitään. Mä sanoin, mä katson joulukuun alkuun. Jos me ollaan selkeästi playoffeissa, mä lähden puskemaan tätä. Jos me ei olla, niin nyt tehdään moveja. Mä tuli venas. Noniin. Tuli One Skidi kotiin. Jes! Tarjotut kohteet. Nyt tänne nyt menee kaikki. Se on tilanne, että me Rämmer ehdottomasti pidetään, mutta kaikki on myynnissä. Siis kaikki on Eriksson-ekit, kaikki nämä vanhemmat äijät, ei ole Prodiinit, siis kaikki. Kaikki on myynnissä nyt. Me laitetaan nuoruutta joukkueeseen ja me mennään nyt draftin kautta. Me tänkätään tää kausi niin sanotusti. Ehkä tää jengi voi yllättää ja näin, mutta kyllä. Tossa on varmaan pelaajat, joilla on eniten vaihtoa. No Svestnikovikin itse asiassa. Ei kun mähän laitoin sen sinne. Joo. Pate Lainekin, sen vois myydä nyt kun se on kuuman. Ja tarpeet. Kyllä. Kaikki draftpickit. Siis tuokaa kaikki. Mä haluan kaikki draftpickit tähän näin. Tuleva ykkönen kyllä. Antakaa mulle. Ja nykyiset ykköset. Näin. Nyt tehdään Pittsburghit. No mut eihän sekään haittais. Yes. Alright. Katsotaan mitä on saatavilla. Eli lähdetään Jonas Brodin, 33-vuotias. Sen soppari loppuu vielä tähän kauteen. Niin katsotaan mitä Brodinista olisi tarjolla. 1 kauppa, Toffoli, Colton. Toi ei kyllä sytytä. Käydään kattoo. No joo, joku sanoi ihan oikein, että Svesnikov on nuori, että sitä ei tarvitsisi periaatteessa ottaa pois. Se voisi pysyä mukana tässä rebuildissä. Anderson pyydää, että ottaa no move glossin pois, se on 30, joo. Pate Laine on kuuma pelaaja tällä hetkellä. Mitkä on tarjoukset Pate Laineesta? Laine, Cherenko. Mikä ihme rebuild? Ei, mutta semmonen kunnon rebuildi. Nyt tää Lions Draftin kautta ei nyt saatu semmoista niinku kilpailukykyistä jengiä. Mä en halua jäädä tähän puoliväliin, niin nyt otetaan junnui sisään. Malkki nyt ainakin pois, silloin vaihtoarvokin ihan nollissa. Mun pitää varmaan manuaalisesti etsiä nää treidit. Kato, Pingvins haluu Malkkinin takaisin. Huhhuh. Kukas toi P. Myers on? Top 6 pakki. Joo, se ei sytytä kyllä. Sieltä haluttaisiin. Joo, mä luulen, että mun pitäisi manuaalisesti Tom Wilson katsoa nää treidit. Ei kuitenkaan, kukaan joukkue ei suoraan tarjoa näistä mun pelaajista niin kuin mitään semmoista kauhean kiinnostavaa. Lehkonen, kato! Hei! Avalanche haluu 2-2 Arsin takas. Ei missään nimessä huono trade. Ton mä olisin itse asiassa valmis hyväksyykin. Mä katon vielä. Arsi on haluttuu kamaa. Toronto. Heitetäänkö Torontoon vai Coloradoon takaisin? Mä heitän Arsin Torontoon, koska se pelaa toisessa konferenssissa, kun meni. Arsi ei sitten iske meitä persuksille missään vaiheessa. Arsi 2-2, toi on aika hyvä. Eli siinä oli eka muuvi. Katsotaan jos Arsi. Siis Lehkonen olisi kyllä just semmonen pelaaja, mitä Toronto tarvitsisi IRL:ssäkin. Ja etsitään lisää. Eriksson Ek, johon mä treidasin viime kaudella. Olisi ihan hyvä ehkä tulevaisuudessa, mutta edelleen semmonen vähän niinku väliinputoaja sen pelin tasossa. Eli mä tarvisin jonkun ison treidipaketin. Tää Brodin on ainakin. Vaikka niinku Brodin Malkki. Lähtisikö kimppakauppana johonkin? Malkkinilla on kyllä niin hirveä soppari, että sitä ei varmaan halua kyllä. Tuo 14,5 milliä ei kauhean moni pysty ottamaan. Brodin, Malkkin, etsi 5 pelaajan kauppa. Ei niitä löydy, kun ei löydy yksittäisillekään. Täällä on muutamia pelaajia, muutamia jengejä, jotka haluaa molemmat. Brodin ja Malkkin, Dallas Stars haluaa. Okei. Olisiko Dallasissa ketään, joka voisi lähteä takaspäin? Kaikilla näillä pelaajilla on no trade clause. Mitäs teidän junnut? Vitsi kun Wyatt Johnston ei ole eurooppalainen. Se olisi just semmonen äijä, joka sytyttäisi. Eberle, Kiviranta, ei. Kukas tää Novakki on? 18-vuotias. No niin, no top 9 hyökkääjä. Periaatteessa me tarvittais tämmösiäkin prospekteja kyllä. Filip Novak, tsekkiläinen. Ja Kuravski, tsek... No toi on kanukki itse asiassa.
Nimi kuulosti joltain muulta. Top 6 pakki. Ei oo kyllä Dallasilla oikein mitään antaa takaisin. Mä voisin ottaa niitten ykkösen tältä kaudelta. Noista kahdesta periaatteessa. Rodin, Malkki, Hintsi ja Lindeli. Hintsi ei ollut saatavilla ja Hintsi ja Lindel olisi just samanlaisia pelaajia, mitä mulla on jengissä. Nyt tää rebuildi. Tietääks chatti, mitä rebuildi meinaa? Nyt otetaan junnut jengi. Sitä me tehdään nyt. Tomas Tserenko. Tää on Slovakki. Okei, top 6 hyökkää. Täältä löytyi prospekti. Minnesotasta. Minnesota haluu pärjää. Rodin, Malkki. Otetaan. Tosta on hyvä rakentaa. Me tarvitaan näitä prospekteja nimenomaan. Poldi, O'Reilly. Ohkreen. Kukas tää Ohkreen on? Top 6 hyökkäjä. 22-vuotias. Loistavaa. Liam Ohkreen. Työmyyrä ruotsalainen. Osaa pelaa Joo, just näin. Nuorennusleikkaus. Ehdottomasti. Lisää ukkoja tähän näin. Rossi. No Rossihan olisi. Mehän katsottiin tätä viimeksi. Siinä loppuu soppari vielä tähän kautta. Ja itävaltalainen. Rossis olisi potentiaalia siellä ykköskentäsentteriin. Rossi olisi meidän paras pelaaja tällä hetkellä. Minnesota yllättäisi palkkakato. Otetaan toi Malkin pois tästä. Minnesotalla on paljon hyviä, mutta niillä ei ole varaa tuohon Malkkiniin. Eli jos Minnesotasta, nyt mä laitan kyllä, mä otan Minnesotan kaikki prospektit ja mä en ole mitään takaisin. Mutta Minnesotan kanssa me voitaisiin saada trade toimia, koska meillä on kuitenkin aika paljon pelaajia, joita Minnesota haluaa. Ottakaa toi Eriksson Ek takaisin. Haluatko lähteä? Lausekkeen vaihtoehto. Keskustellaan sopimuksen lausekkeita. Toivomus. Voitko antaa päivitetyn luettelun? Ei halua. Okei, Ekki ei halua Minnesota. No, sitten me ei laiteta sitä sinne. Patelaina. Me voitais antaa kävellä. Tolvanen on... No on Patekin. Miten oikeasti Tolvanen ja Lainen, niillä on vaan vuoden ikäero. Toi on kyllä ihan sairasta. Pate on ollut kyllä niin tikissä, että jotenkin haluaisi pitää sen tässä jengissä. Mä jätän Tolvasen tänne näin. Tolvanen Prodiin. Rossi Öhkreen. Sitten tää Chirenko. Tossa olisi kyllä kova kolmikko, jos mä saisin tän. Ja mä antaisin Minnesotalle kokemusta, jolla ne vois voittaa niinku heti. Eikö niin? Sitten mulla on paljon näitä hyökkäjiä. Haluisiko ne just joku Palatti, tiedätkö tuolta neloskentästä? 35-vuotias. Ei ne siltä yhtään mitään. Menisikö jopa läpi? Prodin, Tolvanen, Palatti, Chirenko, Ohkreen, Rossi. Ei toi kyllä me ikinä läpi. Mä voisin varmaan pitää vielä vähän ekstraa antaa. Veskari, joo totta. Sieltä oli hyvä pointti. Mitäs meidän maalivahit? Näin kyllä haluu. Näin haluu niitä. Mä en anna väkisin, koska silloin on vähän huonompi. Mulla on hei tälle kaudelle jo 3 kakkoskierroksen varausta. Toi on tosi hyvä. Annetaan tähän päälle vaikka toi vielä tämän vuoden vaikka 3. Menisikö läpi? Hylätty. Joo. Mut kyllä tää on semmonen trade, minkä mä haluan läpi. Tserenko, Slovakki, top 6 hyökkäjä potentiaali 19V, Ohkreeni. Olisi saman tien hyvä junnu tonne. Ja Rossi, ykköskenttäsentteri sit tulevaisuudelle. Palat Tolvanen Prodiin. Mä en kyllä anna tästä tarpeeksi, mä näen sen itekin. Me ollaan kyllä varmaan aika kaukana vielä. Meidän pitää antaa jotain isompaa nyt. Pitäisikö mun suoraan antaa toi Svestnikovi? Ei olisi huono. 26. Se on kyllä 26. Sen kai periaatteessa tarvitsisi hätiköidä. Patelainekin on vielä 2 vuotta vanhempi. Mielenkiintoista. Rämmerhän ei lähde yhtään mihinkään. Rämmerillähän tämä trade todennäköisesti menisi läpi. Mä annan teille ton Patenkin. Pate on ollut sen verran kuuma, että mä luulen, että sillä on kuitenkin sitä vaihtoarvoa. Vaihtoarvoa sen verran, että Patelainen niin voi lyödä tämän diilin läpi. Minnestä omistaisi yli 50 pelaajan organisaatio. Sitten mä otan tähän vielä mä otan tästä vielä Ritchi. Hei. Pate on ollut jokaisessa franchisessa. Se ei sovi tähän joukkueeseen tällä hetkellä, vaikka onkin pelannut hyvän kauden. Kukas tää Ritchi on? Tääkin on top 6. Ryder Ritchi, mutta se on kyllä kanukki. Mä tarviin vaan jonkun rosteripelaaja nyt takaisin, jolla ei olisi ihan liikaa vaihtoarvoa. Kuka tää Jurovkin on? Danila Jurov. Venäläinen kaveri. 23-vuotias. Tääkin voisi olla tulevaisuudessa ihan hyvä. Top 6 hyökkää potentiaali. Tämmösiä äijiä mä just tarvisin. Mä heitän senkin tähän. Ja Minnosta ylittää palkkakaton. Me voidaan vielä Prodiinista silloin tällä kaudella soppari lopussa, niin me voidaan vielä pidättää tästä näin. Tähän näin. Yes. Me otetaan tähän 2 milliä. Eli Prodin, Tolvanen, Palat, Laine. Minnesota saa tällä hetkellä paljon paremman rosterin. Minnosta voi oikeasti voittaakin tänä vuonna. Ja me annetaan vaan niinku, me saadaan nuoruutta. Me saadaan paljon nuoruutta takaisin kokemuksesta käytännössä. Meneekö läpi? Vaihto hylätty, okei. Mut trade values me ollaan jo vähän edellä. Jos mä tähän annan siihen päälle vielä ton tämän vuoden 3. Mä itse asiassa annan ensi vuoden 3, koska ensi vuonnahan me voidaan olla kilpailukykyisempiä kuin nyt. 3. Vaihto hylätty edelleen. Alright. Mielenkiintoista. Ehkä toi Jurov on tonne vähän liikaa. Mä en voi kyllä tätä enempää vaan antaa. Mä löydän kyllä paremman äijän vielä tähän Palatin tilalle. Että se on niinku viimeinen. Zetterlundia mä en oo valmis antaa. 27.
työmyyrä. Mutta joku vähän vanhempi. Carsonilla voisi olla pikkasen enemmän vaihtoarvoa kuin tuolla Palatilla. Mutta nyt Minnasta ylittäisi taas ton palkkakaton. Joo, kyllä se pitää se Palatti olla, kun Palatilla on niin hyvä se diili. Nyt pitää hierottaa maaliin tää kauppa vaan. Palatti tohon noin. Ja. Tää ei mene vieläkään. Mä yritän miettiä, miten mä saan Minnesota tästä niinku vielä kiinnostavamman. Mulla on 3 kakkosta täällä Mä tiedän, että me tänkätään tällä kaudella. Mä annan mun omaa kakkosta, niin mä annan tän Toronton kakkosen vaikka tästä näin. Meneekö läpi? Vieläkin hylätty. Ja kun Toronton vastaus on kuitenkin semmonen, tai Minnesota vastaus on semmonen, että ei oo houkutteleva. Paitsi, kato, Patrick Laine kiinnostaa meitä. Oh my god. Pate Laine sytyttää, okei. Mä otan yhden tämmösen Ohkreen. Ehkä tää on liikaa tää Jurovi. Mä otan Jurovin tilalle jonkun huonon. Jurovin tilalle vaan joku huono rosteripelaaja, niin sillä mennään sitten. Mä saan kuitenkin draftin parhaan pelaajan, tai tän tradein parhaan pelaajan, eri Marco Rossin, ja sillä pääsee oikeasti aika pitkälle, että sä saat tradeista takaisin tradein parhaan pelaajan. Kumpulainen. Menisikö tää tähän näin? No menisään se, kato Kumpulainen, top 9 hyökkääjä. Tohon tilalle. Ja nyt mä heitän tähän näin, en heitä tota mun 3. Nyt mä heitän vaikka... Menisikö tää läpi jopa ilman tota draft-pickiä? Katsotaan. Ei mene. Okei, mutta mä saan tän läpi, kun mä laitan tähän... Mennään vaikka 6 tälle vuodelle. 6 hylätty. Mä annan meidän 4 ensi vuodelta. Onko läpi? Ei vieläkään läpi. Oho! Ja 3. Nyt on Minnesotalla... Nyt on mielenkiintoista. Miten Minnesota ei hyväksy tätä tradea? Mun mielestä on aika win-win tilanne. Mä annan kuitenkin niin paljon. Jos ne Minnesota haluu pärjätä. Ehkä ne ei usko, että näilläkään pelaajilla ne vois pärjätä. Okei. No mä oon valmis antaa sen Toronton 2, mistä mä puhuin aiemmin. En mä 1 anna tästä näin. En todellakaan. Tää ei oo semmonen trade, missä mä annan 1. Mut mä haluan tän läpi kyllä edelleenkin. Kumpi on mulle tärkeämpi? Ne haluu luopua Cherenkosta, niin mä pidän sen. Mä otan tän Ohkreenin pois. Sitten mä otan toisen rosteripelaajan. Nyt tää menee vähän niinku pelkkään tohon Rossi ja prospekteihin, mutta ei sekään nyt on niinku katastrofi. Eli... Ritchie. Kukas tää Benakki on? Tää Benak on top 6 hyökkääjä. Onks tää eurooppalainen? Adam Benak. Tsekkiläinen. Top 6 hyökkääjä potentiaali. No niin, no sehän voisi olla. Minnesota omistaisi yli 50 pelaajaa organisaatiossa. Joo, Benak. Toi oli hyvä haku toi Benakki. Sitten joku niitä NHL-rosterista pitää vielä saada tohon. Antakaa vaikka Urho Vaakanainen. Mä tiedän, että te nyt vois siinä nähdä mitään vaihtoarvoa tohon noin. Näin. Okei. Cherenko top 6 potentiaali nuoria äijä. Kumpulainen top 9 potentiaali nuoria äijä. Benak top 6 potentiaali nuoria äijä. Vaakanainen. Ja sit toi Marco Rossi. Ja mä annan kokemusta takaisin. Toi 2 on taas ihan sikana. Jos tää ei mene läpi, niin sit me ei ehkä saada tätä. Se on mitä se on. Edelleen hylätty. Siis ihan uskomatonta. Kyllä Minnesota hyväksyy sitä IRL:ssä mä sanoisin. Tai no ei välttämättä. Mutta joo, ei. Saattaa olla, että tää ei nyt mene. Saattaa olla, että tää ei mene. Otas tosta noin. Mikä? David Jiricek? What? Mihin te haluatte Jiricekin? Jiricek. Top 4 pakki. No niin, no siinä olisi pakki 23-vuotias. Te ootte kyllä hyviä skauttaa näitä. Tsekkiläinen osaa pelaa 3. Mut mihin? Kun ei vaan niinku... Ei saakeli. Miten mä saan tätä traden läpi? Tää on ärsyttävä. Vaiha yksitellen. Niin. No. Joo, keksitään joku muu tapa tähän, koska nyt on liian vaikeeta. Okei, mietitään vaan. Eli Brodini 1 yhteen. Menisikö Brodini suoraan vaikka näihin prospekteihin? Kumpulainen, Cherenko, Benakki. Toi vaihtoarvo on itse asiassa aika tasan. Ne haluu Brodinin ja ne haluu luopua prospekteista. No niin, no se meni läpi. Okei. No mut sit ne hyväksyy ton. Siis on jännä tää pelin trade-systeemi kyllä. Eli periaatteessa ne piti Rossin arvoa isompana. Ne piti Rossin arvoa isompana kuin Laineen, Tolvasen, kakkoskierroksen varauksen ja Palatin.
No joo. Mielenkiintoinen, tosi mielenkiintoinen. Tuo Rossi kyllä kiinnostaa mua. Mut ne ei halua luopua Rossista, se on ihan selkeä nyt. Mut Minnesotassa on kyllä paljon pelaajia. Minnesotassa on tosi paljon hyviä pelaajia. Mä yritän vielä, tää Ohkren oli mielenkiintoinen ja Rossi oli mielenkiintoinen. Niin jos mä saisin näitten ympärille rakennettua semmonen, ja se Jiricekki oli hyvä kanssa. Ne ei halua luopua mistään näistä. Mut mä saatan löytää vaan niinku yhden treidikumppanin, millä mä saan nämä kaikki treidit läpi. Mä voin antaa teille tossa Vesnikovin. Mä siis oikeasti voin antaa tossa Vesnikovin teille. No joo, silloin se lauseke. Anderson. Laitaanko suoraan Pate Laineen tohon noin? Ne halus kuitenkin Pate Laineen. Muistatteko kun ne sano? Sitten Vesnikov. Aloitetaan Vesnikovin kanssa keskustelu. Mikä tilanne? Haluutko luopua lausekkeesta? Toivomus. Ei mene läpi. Jes. Se voi olla, että näillä äijillä tarvitaan joku muu. Tähän mä voin laittaa se Zetterlundikin nyt. Tolvanen, Laine, Zetterlund, Ohkren, Rossi, Jiricekki. Edelleen, mä saisin draftin tai tän treinin parhaan pelaajan, mutta ne sais enemmän. Ne sais Jiricekin ja Ohkrenin tilalle tällä hetkellä parempia pelaajia niiden potentiaalista niinku playoff pushia varten. Eli silleen. Niin mulla on vieläkin toi Malkkini. Tosta Malkkinista pitäisi kyllä jotenkin päästä eroon. Varausvuoro. Sit mä heitän mun kolmosen. Testataan vaan, mitä tapahtuu. Joo, ei se. Mä luulen, että toi Rossi on liian vaikea. Rossi on liian vaikea saada läpi. Minnesota ei halua luopua Rossista. Mut Rossi olisi se ykkösen sentteri tähän joukkueeseen. Mä heitän vielä toisen kolmosen. Mä heitän vielä ensi vuodenkin kolmosen tähän. Se on sit viimeinen, kun mä kokeilen Rossia. Joo, ei se mene. Mä otan Jiricekin vielä pois. No sit Minnesota ylittää palkkakaton. Mä heitän tolvaset vähän. Nyt mä annan kyllä niin paljon jo. Joo. Otan Rossi pois. Mä otan ton Ohkreenin ihan suoraan. Mä luulen, että mä saan ton Ohkreenin vähän vanhempaan saman rooli äijä. Saatte vaikka William Carsonin. William Carson Ohkreeni. Katsotaan, varmaan menee läpi oikeesti. Ei mene. Ja sitten... Niin, no mä voin kyllä sen Jiricekikin laittaa siihen myös. Se on hyvä pointti. Mä saan sieltä sen paki samaa. Eli Jiricekki, nuorempi pakki. Ja sit mä annan ite jonkun vanhemman paki. Vaikka Jokiharju, eihän mä tällä tee yhtään mitään. Niin mulla on Ekman Larssonkin. No Ekman Larsson. Silläkin on se lauseke. Vitsi kun kaikilla on tää lauseke. Nyt on iso hieromista muuveista. Toivomus. Ei. Miksi kukaan ei halua Jengi tykkää kyllä juoda Big Boysin, Patrick Roy ja Tammenpää tämmöstä kulttuurista. Kukaan ei halua lähteä Big Boysista pois. Arvostaan, mut Jokiharju. Minnosta on palkkakaton yli, mutta ei oo paljon. Mä voin Jokiharjun palkasta vähän ottaa backiin, niin noin se saadaan pelastettua toi tilanne. Eli Carson, Jokiharju, Jiricek, Ohkreeni. Ja sit eihän tähän nyt ei tarvi kyllä ihan liikaa antaa. Mä annan tohon vaikka 4. Hylätty. Ei todellakaan halua pyytää. No joo, no kyllä Minnosta saa itsestäsi aika paljon enemmän takaisin. Tai siis silleen... Mä saan tässä aika paljon enemmän takaisin niinku pidemmän päälle. Mä voin heittää sen Palatin vielä. Se on kuitenkin aika turha meille tällä hetkellä. Minnostalle ei oo vaan tätä palkkakattoa. Että tää on vähän ikävä. Tää on vähän ikävä tilanne. Mä voin Jokiharjusta pidättää sen maksimi. Siinä mä tarviin vain jonkun pelaajan Minnesotalta kanssa, jolla olisi vähän tota palkkakattoa. Ehkä mä voin, jos täällä on joku extra ja josta ne luopuu. Eli täällä on Kiviharju, siinä, Halkvist, Haikt, Vaakanainen, Urho. Niin no Urho, no heitetään just se Urho. Vieläkin palkkakato yli. Vitsi, tää menee kyllä vaikeaksi veivailla. No, Palatilla on niin pieni diili, mä otan tästä backiin. Backiin jonkun verran, näin. Näin. Alright. Eli Carson, Jokiharju, Palat, Ohkreen, Jiricekki. Se on 50-50 meneekö? Katsotaan. Vaihto hylätty. Ei halua luopua Ohkreenista ja Jiricekistä. Ne pitää Ohkreenin vaihtoarvoa oikeasti yllättävän isona. Mä otan tähän 6. Hylätty. Mä en... Niin, haluuks mä antaa mun 3? No toi on varma top 6 hyökkääjä, et periaatteessa. Joo, ei nyt rupea menee kyllä liian vaikeaksi. Liam Ohkreen 30 hyökkääjä, joo. Se on kyllä tehnyt hyvin tehoja. 28 pistettä, varmaan sen takia muuten Minnosta ei halua luopua siitä. Okei, no mut hei, luovutaan ton suhteen. Katsotaan vaan Jokiharju Palatti, me keksitään tähän joku. Jokiharju Palatti ja mä pidän Jokiharjun diiliä tän vuoden.
Ei sekään mene läpi. No antakaa nyt se Jiritsekki. Mä annan tohon 5. Noin, no se meni läpi. Jes, no mä sain ton Jiritsekin. No niin, jotain saatiin tehty, mut movit ei oo vielä done. Nyt ollaan isossa... Taas menee nyt hetki, kun mä saadaan treidit tehty. Minnesota pistää kohta Eki Pesosen bänniin. Just. Tapsuti, kiitos paljon 200 eurosta. Kauppaa Minnesotakaan hierot vartin verran. No joo, no pitää hieroa, hei. Pitää hieroa, saadaan pelaajia tilalle, ketä halutaan. Alright, eli vähän nuoruutta. Mä käyn kattoo nopeasti rosterin, että mitä tässä nyt täsmälleen tuli tehtyä, niin mä näen paperilla nyt ne movit ja mitä meidän pitää vielä tehdä. Meillä on vieläkin Svesnikovlainen, Malkin, Setterlund, Tolvanen. Meillä on toi Palatti vielä. Meillä on Kumpulainen. Andersenilla on se no move clause, siitä pitäisi sen saada luopumaan. Mä oon kyllä antanut sen sille. Mä käyn kyselemään Andersonilta, haluuko se luopua tosta no move clausesta. Anteeksi, ei pelityyli. Uusi aihe. Eli lausekkeen vaihtoehto. Ootko valmis luopumaan? Onko olemassa jotakin muuta joukkuetta? Ei ole. Joo, ei halua lähteä. Lampert NHL. On tulossa. Hei, asia kerralla, chatti. Asia kerralla. Etsitään kauppaa. Mä oon valmis melkein mietitään kuitenkin, että me ei haluta pärjätä. Malkinille ei ole mitään vaihtoarvoa, sillä on käsittämätön diili. Niin ihan, heitetään takas Pittsburghiin se. Joo, pidä Pittsburgh hyvänä. Jevgeni Malkin 3. kierroksen varaukseen. Tää on loistava. Tää on loistava movie. Malkki takas koti. Oli lyhyt tie täällä näin. Sitten mä luulen, että Patelaineelle voisi kyllä olla ottajia. Oikeasti. Patelaine, joukkueen paras pelaaja ollut tällä kaudella. Ferro, 1 kauppa. Siis ihan oikeasti. Boston haluaisi. Olisiko Boston teillä ketään prospektia? Te haluatte antaa mulle tämän vuoden 2, joka mun mielestä on kiinnostava. Mutta Ferro ei niinku, ei sytytä niinku ollenkaan. Ketäs teillä olisi? Mintenhän taitaa olla kanukki. Jep. Se oli silloin Torontossakin. Sherwood, Gravesi. Ei. Joo, ei oo kyllä. Ei oo tää semmonen joukkue, mihin mä haluun patea painaa. Ei missään nimessä. Oikein se on jenkki. Tässä joukkueessa voi vaan pelaa eurooppalaisia pelaajia. Tolvanen. Ferraro. No Tolvanen 2-2. No ei, siis me halutaan, siis fakta on, että me ei haluta voittaa. Niin Tolvanen 2-2, niin on oikeasti ihan hyvä move jopa. Tällä hetkellä. Kukas tää on Valenttiini? Adam Valenttiini, se on kanukki. Vitsi, se olisi ollut top 6 prospekti. Mua kiinnostaa nämä top 6 prospektit. No, mä otan mieluummin top 6 prospektiin kuin 2. kierroksen varauksen. Niin kuin varman top 6 prospekti. Kukas tää on? Nemekki. Ja Ilyni, täällähän on, hetkinen. Adam Nemek, Slovakki, loistavaa. Otetaan tosta noin Adam Nemek ja sitten otetaan täältä Lyn. Arseni Lyn, se on venäläinen. No niin, me otetaan täältä kaksi prospektia, Tolvanen ja 2. kierroksen varaus. Meneekö läpi? Ja se menee läpi. Loistavaa. No niin. Jes, tästä nyt rupesi tapahtumaan. Sitten on vielä pelaajia. Erikssonekilläkin on toi. Svesnikovilla on toi on toi diili. Patelainen, pois. Kaikki pois. Nemek on Nemekin veli. No niin, meillä on 2 Nemekkiä. Okei, Boston, te tarjotte Patelainesta 2, niin otetaan vastaan. Mulla on ihan sikana näitä 2. kierroksen varauksia tälle. Antakaa toi toinen 2. Patelaineesta 2 ja sitten heitätte vielä. Näillä ei kyllä ollut mitään prospektia. Olisiko näillä ketään? Ei niinku yhtään ketään. Villeneuve, kuka tää on? Xavier. Ei, se on kanadalainen. Mutta toi on just tommonen jengi toi Boston. Ei ne halua kuin Euroopasta pelaajia, kattokaa nyt. Tää on venäläinen kaveri tää. Kukas tää on? Petrovi. Top 6 hyökkäjä. Mulla on kyllä paljon näitä top 6 hyökkäjiä nyt tulee. Annatte Petrovia 2. Eurooppa alittaisi palkkakaton vähimmäissumman. Miten tää on mahdollista? Liikaa diilejä. Eurooppalainen pelaaja. Kato, Bostonissa ei ole ketään eurooppalaista. Ihan käsittämätöntä. Onko teillä pakkia? Sadorovi. No niin, no se sais meidät palkkakaton yli. No joo. Mut onks tää sit ihan turha toi Patelaine tässä näin? 2-2 Sadorov Patelaineeseen. Et ole täysin hatokeilla. Okei, toi ei oo itse asiassa mahdoton.
Kaksi lainetta Patelaineesta, niin ottaisin kyllä ihan mielellään. Kutonen vielä tohon. Mä arvostan noita 2-2 tällä hetkellä, ja meidän maalintekijä lähtee tästä joukkueesta pois, joka meinaa sitä, että me hävitään enemmän pelejä. Mä en nyt saa tätä läpi. Okei, me saadaan tää trade kyllä johonkin muuallekin kuin Patelaineeseen. Nyt otetaan Patelaineelle se diili. Patelaine, my man. Mihin sä haluat mennä pelaamaan? Katsotaan vaan joku joukkue, joka haluaa se. Calgary. Siinä on hyvä Calgary. Annatte mulle draft-pikkejä. Teille ei ole teidän tämän vuoden kakkosta. No sit meille ei tuu kauppoja. Mä näen kakkosesta nyt iso arvon. Carolina ottaa tosta noin. Mitä Pesone. Nyt hierotaan just hyviä moveja. Nikishin. 25-vuotias 85 over. Stankoven, Blake. Artanomi, Kotkaniemi. Walkeri. Joo, ei täälläkään ole. Me löydetään kyllä Patelaineelle joku. Kaikki haluu tällä hetkellä Patelaineen. Patelaine on sen verran kuuma pelaaja. Hetkinen. Anton Frodell! Hetkinen! Eliittipotentiaali. Milloin tää on varattu? 25 kolmantena. Hetkinen. Taitaa olla aito prospekti. Tää oli siinä EAN draftissa ekana, mutta täällä on Levyshenovkin. Okei, mehän hierotaan muuten. Me hierotaan nyt kauppaa. Eli me otetaan Laine, Frondel, ja me ei olla ees kauheen kaukana, On oikein, okei. Noniin, loistavaa. Me ei olla ees kauheen kaukana tässä vaihtoarvossa. Teivo Teräväinen takas vielä. Siinä olisi mulle palkkakattoa backia. Onks teillä joku huono diili, mistä haluatte eroa? Täällä on Brent Burns. Vitsi, mä ottaisin ton ihan idea, jos tää ei olisi tää Eurooppa-setti. Oscar Hemming. Stiili. No Stiilikin on kanukki, eikö oo? Dile Mastro. Kapane. Kasperi Kapane. 3 milliä. Tää on täydellinen. Miten mä alitan ton palkkakato? Miten toi on mahdollista? No okei. Mä otan sen Burnsin, niin... Tai mitäs Teräväinen? Vitsi mä hieron ton teeman tästä backia. Frondel ja Teräväinen. Okei, nyt lähtee. Nyt lähtee. Te saatte... Jes, mä saan tähän lisää näitä. Saatte tos Vestnikovin kylkeen. Näin. Miten mä oon vieläkin palkkakaton vähän niinku alimmaissumma? Niin kuin Svesnikov tienaa 8 milliä. Mulla on ongelmia pitää toi palkkakatto-limitti tosta noin. Eli Setterlund tohon noin. Edelleen alitan. Okei, mä en voi kyllä antaa tähän ketään päälle. Joo, mä oon ihan rajalla. Oikein oot. Mä en pysty antaa näitä mun pelaajia. Eli mun pitää jotain näitä kalliimpia pelaajia. Se on vaan tilanne tällä hetkellä. Mut jos mä saan Frondelin, niin mä oon kyllä valmiin antaa varmasti eliittipelaajasta, niin mä oon valmis antaa näitä mun trade-pikkeille. Mä annan tosta 2, sit mä otan tästä näin 3. Ensi vuodelta 2 ja 3 Frondeli Teräväisen ja Patelainessiin. Ei tää kyllä melle. Nyt lähdettiin vähän mopolla moottoritielle. Björkki, Nemekki. Säilytä palkkaa, Patelainen. Se oli 2 vuotta jäljellä. No ei välttämättä oli veskarit. Totta. Meillä on ne veskarit. Hyvä pointti. Hyvä, että te olette täällä. Ja kato. Bowl Reese. Mä heitän sen tähän. 2-2 Bowl Reese. 2-3 Laine Bowl Reese. Frondel Teräväinen. Hylätty. Okei, ei se mitään. Sitten mä otan tästä näin. Jos mä saan Frondelin, niin mä oon kyllä melkein valmis antaa 1. Siis se ei oo... Mut mä en oo valmis antaa mun ensi vuoden 1, jos me ensi vuonna... Voitaisko me pärjää jo ensi vuonna? En mä voi lähteä siihen. En mä voi lähteä kyllä siihen. Mut meillä on näitä 2 tosi paljon. Mä vaihdan ton 3. 2-2-3 Bowris, Laine, Frondeli ja Teräväisen. Ei vieläkään, ei todellakaan. Ne tykkää Frondelista. No ei ihme, mäkin tykkäsin Frondelista. Noniin, kyllä nyt on semmonen juttu, hei, että mä oon valmis antaa 1, että tää trade menee läpi. En tämän vuoden 1, koska me hävitään tää kausi, mutta ensi vuoden 1. Ensi vuoden 1, jos tää kostautuu, niin sit se kostautuu. Ensi vuoden 1, nyt pitää tehdä niitä moveja. Bowris tohon kylkeen, nyt on pakko mennä läpi. Hylätty edelleen. Okei, mutta mä luulen, että tässä ruvetaan olemaan jo aika lähellä. Varausvuoro. Mä tarviin Tevon tohon, että mä saan sen palkkakaton backiin. Mä otan tähän 3. Heitän 3 kylkeen, noin, ja sit se on hyväksytty. Kamo! Teuvo Frondel, Patrick Laine, ja mä annoin mun 1 ja 3, ja sit se eliittiveskari. Paljon mä annoin, mutta mä sain nyt joukkueelle. Mulla on, tää on tää, mitä mä oon halunnut. Mä oon saanut pari eliittipelaajaa, eliittipotentiaalin pelaajaa, niinku junioreja.
jotka on Euroopasta. Tää on just se, mitä mä tarviin. Siis tää on just se, mitä tää jengi tarvii. Oikeesti. Noniin, nyt ruvetaan olemaan happeningeissa. Mä annoin mun ensi vuoden ykkösen, mutta mä uskon se, että toi Frondelli tulee olemaan parempi kuin se, mitä siinä olisi. Tai niin, Frondel tulee olemaan parempi. Ja nythän... Vitsi, meillä on näitä pakkejakin vielä. Ekman Larsson ja Anderson. Niillä oli ne saakelin no move clause. Kuka haluaa tuon Ekman Larssonikin pois tuot kuleksemasta? Ihan kohta. Mä oon nähnyt, että siellä jengi huutaa, että me pelaamaan, mutta mä menen ihan kohta. Kyllä tässä kuitenkin, hei, mä haluan vetää tän kunnialle. En mä halua vaan juosten kuusta vetää tätä. Kyllä mä nyt mietin näitä moveja ja me just näin. Ekman Larsson tänne näin. Glendening, Bunting, Kampf, O'Connor. No joo, en mä saa oikein. Torontokin haluu. Annetaan nyt Torontolle. Mä saan Torontolta noita pikkejä takaisin, niin tää on hyvä. Ekman Larsson sinne, niin. Yes. Loistava. Nyt meillä on suunta. Ja se suunta on se, että me ei voiteta pelejä. Se on ihan hyvä. En mä tiedä, pitääkö toi Eriksson ehkä vaihtaa. Muutenhan mulla rupee taas olemaan kaikki pelaajat vaihdettu. En mä tiedä, haittaako, että mulla on täällä pari tämmöstä Zetterlundia. No kyllä se nyt periaatteessa. Pudotuspelit voi unohtaa. Joo, ja se on pointtikin. Ideahan on nyt hävitä vaan. Hävitä mahdollisimman paljon. Meillä on tämän vuoden ykkönen. Hävitä nyt mahdollisimman paljon. Se on se, mitä tässä... Sen takia mä rupesin myymään näitä pelaajia alun perinkin. Zetterlundi, mistä löytyy kauppa? Täältäkin tulisi kakkonen. Ja Jaden Schwartz, mielenkiintoinen. Kakkonen Schwartz, Wilson Schwartz. Erikssonik pysymään. Mä teen sen verran, että vapaat pelaajat, ja se, että mä pysyn sen palkkakaton yläpuolella, niin mä otan täältä. Nyt on Ville Puustisen, Valtteri Puustisen onnenpäivä. Mä oon nähnyt katulätkäkentillä, tai äijä on vetänyt semmoisen snaipin mulle rällä ylös, että sä oot ansainnut 1 vuoden ja 10 miljoonan sopimuksen. Silloin me ei mennä ainakaan ton palkkakaton alle, ja mulla on helpompi tehdä noita diilejä. Näin, sä tiedät vaikka 1 vuosi 14 milli. Pitääkö sun miettiä asiaa? Noniin, kiitos. Ville Puustinen vai mikä vittu Ville? Valtteri Puustinen joukkueeseen. Loistava. Justiinsa näin. Me just lahjoitettiin Valtterin Puustisen. Se voi ottaa ostaa Vegasista jonkun kivan mökin tällä hinnalla. No sieltä 3 Zetterlundista, 3 Chicagosta, 2 ja 3 Coloradosta. Kukas tää Finni on? Jos Finni on eurooppalainen, niin tää olisi hyvä. Zetterlundi 2 ja Finnien. Emit Finnie, ei. Se on kanukki. Se on kanukki se, mutta hyvä tos oli jo tradeja, mitä mä olisin hyväksynyt Zetterlundista. Siis ihan se, että me hävitään tällä kaudella, niin toi 2 on ihan supervörtti siitä. 2. Kyllä mä oon ollut tyytyväinen. Ihan sama mitä jengi sanoo. Mä en laita Zetterlundia muuten Vegasiin, koska se on lännessä. Se on mun vihollinen. Mieluummin, joo. Ottavaan 2 ja 3. Zetterlund takas kotiin. Noniin. Näin. Älä peluta niitä pelaajia, kello on no move clause, niin saatat ehkä saada nyt treidattua pois, kun tajuu, ettei saa peliaikaa. Noniin, no sieltä tuli tosi fiksu. Erikssonek ja... Niitten toi vaihtoarvokin kyllä laskee. Okei, pari. Hei, mä saisin Eriksson Ekin vaihtuu 2-2. Joo, kyllä me tehdään se. Ehdottomasti sinne niin. Ole hyvä. Puustinen alipalkattu, niin munkin mielestä. Ja näin. Nythän tässä joukkueessa ei oo enää kuin taas Vesnikov ja Andersson. Mä oon vieläkin vähän 50-50, että haluanko mä myydä tuon Anderssonin. Niin ja sit tietenkin noi Carsonit ja niiden raitte. Tässä on pari äijää vielä, jos me päästään eroon. Pari äijää vielä, kenestä päästään eroon, niin sit ollaan ready. Eli niiden Reiter. Tosta noin. Sulla on joku 50 pikkiä. No mut se on hyvä. Siihen tässä pyritään. Nyt on rebuildi. Eli niiden Reiter, olisiko taas joku idän jengi, että niiden Reiter ei häiritse meitä tulevaisuudessa. Detroitti, Cam Talbot ja 2. Meillä on 2-3. No Vegas. Vitsi Vegas. Mä hyväksyn. Mä otan tuon Cam Talbotin tilalle jonkun. Kivat pensselitäkin. Kiitos. Tää on viimeinen live kun ne on. Movember loppuu. Rip Moti. 2 ja. No heitäks mä ton Cam Talbotin vaan sinne farmiin? Ei se nyt oo. Paljon sillä on diiliä jäljellä. 1 vuosi, no niin. No mä otan ton Cam Talbotin tonne farmiin. Mä saan 2 niiden Reiterista. Se on kyllä aika iso winsti. Näin. Vitsi, ensi draftista tulee mielenkiintoinen. Oh my goodness. Eli vielä on
Ketäs meillä on trade? Niin, no tois Vesnikovi ja joo, William Carson. William Carson on viimeinen tämmönen boomeri. Ja sit on kyllä joukkue aika uudessa uskossa. Mä pidän ton Teuvo Teräväisen tosiaan läpää tossa jengissä. William Carsoni. Okei, no Vegas haluu... Antaanko mä Vegasiin vai Colorado? No Colorado voittaa. En mä kyllä... Vegas voitti eka Stanley Cupin tässä franchises. Mä heitän tän tonne Colorado. Ootko scoutannut draftia varten? Mulla on kaikki scoutit draftia varten. Eiks ne itsestään siellä scouttaile duunia? Noniin, jes. Joku vielä oli palatti. Hetkinen, sori. Tässä oli vielä... Oliko tässä vielä ketään? Mennään overallin mukaan. Niin, no joo, palat luostarinen. Pidetäänkö toi Teuvo tossa? Pidetään Teuvo tossa. Teuvo kasvattaa junnui tossa noin. Vegasiin. No heitetään Vegasiin toi palatti, juu. 2/3 sieltä. Nyt on kyllä niin stäkätty Euro Big Boys draft pickeille, että oh my god. Joo, Björkki menee rosteriin, kyllä. Tähän näin. Me tarvitaan kyllä, pidetäänkö toi luostarinenkin tuolla? Me tarvitaan kuitenkin jotain NHL-tason pelaajia, vai tarvitaanko? Me halutaan häviä kuitenkin. Mitä jos tää joukko oikeasti voittaa? Mitä me tehdään sitten? Vittu, se oli sälytöntä. Mitä luostarisessa tarjottais? Mulla on paljon tämmösiä pelaajia, missä tarjotaan näitä 3. Graves, Walker, Piiki. 3 Chicagosta. No se on ihan hyvä. 3 luostarisesta. Juu, let's go. Pitäisikö saada joku nuori veskari? No sekin olisi kyllä. Ja luostarinen 3. Vitsi mitään moveja. Ei oo missään GM-livessä ikinä tullut näin paljon moveja. Oh my god. Maalivahit. Mitä Kevin Lankisesta tarjottais? Oho, mä oon heittämässä jotakin farmia. No ei olisi yhtään Kevin sunnottajille. On kyllä pelannut ihan hyvin. Noniin. Maalivahdit. Eli Kevin Lankin, haluuko joku? Siisi. No joo, ei oo kyllä. Cody Siisi. NHL, mut kysytään aina NHL huonoimpaa pelaajaa, mä sanon Cody Siisi. Eli Anderson tosta noin, ei löydy kauppoja. No joo, en mä tiedä hyväksymätön Lankisen trade. Mä saisin kyllä 3 Lankisesta. No joo, annetaan mennä, meillä on se Anderson siinä kuitenkin. Näin. Alright, mut hei, tosi hyviä tradeja nyt tässä vaiheessa kautta. Kyllä, nyt käytettiin niin paljon aikaa tähän, että mennään tosiaan kautta eteenpäin. Mutta joukkue on nyt ihan täysin mennyt ylösalasi, käytännössä. Ihan täysin ylösalasi. Meillä on nyt nuoruut joukkueessa. Frondel Teräväisiä Svestnikovin kanssa +5. Tää on itse asiassa tosi hyvä, jos ne tekis vähän tehoja, niin Frondeli sais kehittyä. Sitten 2 on Rämmeri. Meillä on kyllä Valtteri Puustinen 14 millin cap hitillä. Meillä on tää Cherenko. Siisi on kanukki. Joo, se ei vaan saa pelaa siinä NHL-rosterissa. Se menee tonne farmiin. Anderson, Talbotti. Jenkit pois. Jep. Alright, kokoonpano siirrot. Mennään tänne näin. Eli organisaatiossa Lambert ehdottomasti NHL on noussut jo 80. Loistavaa. Kaikki nää äijät tonne organisaatioon. Sitten mä otan tästä näin Myers pois. Sitten mä otan enää nyt. Täällä oli jotain muita. Niin Siisi, joo. Siisi menee farmiin. Ja oliko muita? Piiki, farmi. Ja organisaatiosta vielä Carsoni, noi ja Björkki, noi. Oi ihanaa. Ja tästä näin Piiki tonne. Noniin! Yes sir. Talbot, joo totta, Talbot, hyvä pointti. Onneksi on apulaisgiemat aina hereillä. Söderblommi tulee, Silovs pysyy farmissa ja NHL:ssä Talbotti. Noi! Alright, sitten kohti tänkkäystä. Mitä tapahtuu? Mulla on vielä muutama pelaaja tuon rosterissa, mä heitän ne varmaan trade deadlinelle VG, mutta että saadaan tätä kautta nyt eteenpäin, niin mennään simuloimaan. Otetaan Lambertti saa tohon, ottaako, se on aina halunnut sitä top 6 roolia NHL:ssä, nyt se sen saa. Otetaanko jopa Björkki tohon 2? Katon nyt. Vikko Björkki. Tähän meidän top 6 hyökkääjä isolla potentiaalilla. Joo, Haineman, Armia. Okei, tää on itse asiassa hyvä, että meillä on joku armia haula täällä, niin meillä pystyy edes
semi-NHL-tason ukkoja täällä. Valtteri Puustinen siellä. Kato, kun me ruvetaan voittaa pelejä. Lundqvist, Anderson. Ketä me halutaan kehittää? Jiricek kolmosparissa. Toi on kyllä vähän huono. Mutta meillä on liikaa näitä oikeita pakkeja, niin toi pitää nyt olla tossa. Söderholm pelaa pakkia. Oh no. Toi on huono. Okei, Joel Armia, sä menet mieluummin tonne pakkiin. Mä en halua pilaa Söderholmin potentiaalia. Toi on itse hyvä, että Jolle on pakissa, koska sit me hävitään pelejä niinku väkisin. Toi on just loistava. Me halutaan. Katsotaan vaan, kun tää jengi kuppii. Oh my god. Eli... missä? Söderblom, just siihen niin. Täällä ekalkia. No me ei ole tällä hetkellä kaukana playoffeista, mutta eihän tää nyt voi. Siis, haloo nyt. Tää jengi hävii ei mun tarvitse tehdä edes mitään muuta. Jos tää jengi voittaa, niin sit en mä tiedä mitä mä sanon. Jiricek pelaa vasenta pakkia tosta noin. Sille voisi itse asiassa mennä keskustelemaan. Andersoni. Onko sillä mitään väliä? On vaan siellä. Ei sun pitäisi auttaa voittaa tätä jengiä pelejä. Noniin! Yes, sir. Sitten mä keskustelen vielä Jiricekille, jos sä pystyis pelaamaan vasenta pakkia, koska mä en halua, että se pelaa niinku ns. Väärää posia. Pelipaikka. Osaat sä pelaa vasenta pakkia? Sun pitäisi muutenkin oppia pelaa vasenta pakkia, jossa Noniin, kato, pystyy pelaa. Loistaa, hyvä Jiricek. Poffees ollaan. Onko näin? Niin, ja mulla oli pari äijää vielä siinä jäi siihen, mikäs sen nimi on? Tänne näin. Kokoonpanoon, mitkä ei ollut pelaamassa ollenkaan, niin mä heitän ne vaan tonne backiin. Ei vitsi, ton toisen on pakko pysyä tossa. Ei saakeli. Joo, mulla on liian vähän pelaajia tässä saakeli organisaatio. Se on kyllä hirveetä duunia. Eli mun pitää mennä vapaisin pelaajissa aina yksi pelaaja, niin sit mä saan noin molemmat junnut peliajalle. Eli satuut nyt vaan farmiin, tai tohon noin, jes. Kiitos, ole hyvä. Kerrankin löytyy uskoa tähän jengiin, onko? Kuka uskoo? Kuka uskoo pudotuspelipaikkaa? Toivottavasti ei kuka. Kyllä katseet on ensi kaudessa, mutta me tehtiin niinku joukkueen potentiaalin, tai me tehtiin niinku joukkueen tulevaisuuden kannalta niin hyviä juttuja, niinku oikeasti. Missä se on se toinen? No ei vitsi, piiki menee vaikka tonne. Se ei vaan pelaa sitten. Noin, no itse asiassa noin mä sain sen läpi. Loistavaa. Mä vielä tuplatsekkaan, että piiki ei nyt vahingossa. Ei nyt mihinkään keskustella. Nyt pitää simuloida Björkki, hei. Et tuu koputtaa siihen officen ovelle, jos ei ole mitään asiaa, saakeli. Noniin. Sitten. Joo, ei oo pelaamassa. Noniin! Nyt tarvitaan häviöitä. Toivotaan häviöitä. Laita vaan hypemusa. Pelkkää ällää taulu. Trade deadlineille asti. Mitä? Monta peliä voitetaan kun simuloidaan trade deadlineilla? Ja 3-0 hävii. Ja mitä me voitetaan St. Louis? Ällää taulu. Ällää loistavaa. Hyvä äijät. Tää on semmonen juttu, että me ollaan hävitty tää peli. Mitä me 7-0 häviö? Just me voitetaan näitä pelejä. Me on Joel Armia kolmosparissa. Mitä helvettä? Mitä ihmettä nyt? Okei, mä heitän sen Andersenin veke. Jos näistä tulee voitot vielä. Ei ihan oikeesti nyt. Miksi tää joukkue voittaa pelejä? Joo, pakko laittaa Andersen kaupaksi. Andersen on liian hyvä ykköskassari tähän joukkueeseen. Uskomatonta. Maalivahdit. Otetaan tosta noin Anderseni. Yes. Kauppa ei kukaan edes halua. No, kyllä joku nyt ottaa se. Anaheim Ducksia takaisin. Siis meidän joukkoja voitte saman verran pelejä noiden tradejen jälkeen kuin ennen niitä. Vitsi toi Carsonkin olisi kyllä ihana. Eli Anderseni ja Ankat antaa... hei, Andersen 7, come on. My man. Noin, tää on hyvä. Ei vitsi, Anaheim omistaa yli 50. Onks ketään kuka haluu Andersenia? Kuka ei halua Andersenia? Ei saakin. Kyllä se johonkin menee.
No kun mä tarviin se Andersonin palkkakattoa. Okei, no ihan sama, se nyt pysyy siellä. Ei tää jengi voi voittaa oikeesti. Laita se elittiveska maaliin. Se on jenkki, ei pysty. Sarjan sääntöjen vastaista pohjois-amerikkalainen pelaaja pelaa. Ei, me voitettiin oikeastaan Sanilla. Siis tää jengi menee oikeesti playoffeihin vielä. Rangersi. Mitä täällä tapahtuu nyt, Dallas, jos me voitetaan tää peli? 3 voittoa putkeen, Kingsi. Mitäs mä nyt teen tässä sitten? Just joo. Noniin, okei, nyt tulee häviö, tää on hyvä. Tää on hyvä, lisää tätä ällää vaan. Aivan voisi ottaa Andersonia, mutta mulla on sitä palkkakattoa, mä tarvisin joku palkkaäijä siellä tilalle sitten. Siis mä en onnistu silloin kun vaikka mä yritän saada joukkueet häviämään, niin mä en siinäkään onnistu. Miten tää voi olla mahdollista? Noniin, sieltä tulee vähän. Ja Islanders. Joku jauhoi jotain realismista. Realismi toimii vaan sillä, että mä en tee mitään, mitä oikeassa NHL:ssä ei saisi tehdä. Alright, se on se. Tää on kuitenkin peli. Totta kai tässä on asioita, mitä ei voi IRL:ssä tehdä ja TMS, mutta tää on peli. Se ainoa juttu, mitä mä olisin tässä voinut tehdä, mikä mä olisin NS, niin kuin IRL NHL-sääntöjen mukaan voinut tehdä, on se Quinn Hughes siinä Lions-draftissa, mutta se olisi ollut ihan bullshit. Noniin, hei, me ollaan trade deadlineilla, meillä on liikaa pelejä voitettu, me avataan tää viimeinen vaihtopäivä tästä näin. Ja Niin, ehkä tästä me voidaan jotain arvoa vielä saada noille pelaajille. Ehkä toi Anderson on semmonen juttu, jota mä haluaisin kyllä katsella. Jos joku haluaisi sen pois, koska se pidättää tällä hetkellä meidän playoff-junaa varmaan niin kuin aika lailla pinnalla. Vai mitä Anderson? 90.04. No ei se itse asiassa kauhean hyvin edes pelaa. Okei, täältä löytyy jengi. Edmonton Oilers haluaa veskari. Annetaanko Edmontonille pitkästä aikaa maalivahti? Mä voin sen verran auttaa Edmonton teitä. Mä tarviin jonkun takaisin, jolla on palkka. Mä otan ton Picardin takaisin. Ja 9 kaudeksi, niin mä voin... Joo, mä pidätän tätä palkkaa. Saatte suoraan Picardista vaan. Suoraan Picardiin tän Andersonin. Sitten annatte jonkun draft pickin tai jonkun varausvuoron. Mä otan vaikka ton teidän 7 tuolta kuleksimasta. Eiks tää aika hyvä? Okei, ne ei halua antaa 7. No niin, no Picardi pelkästään. Okei. Se on hyvä. Nyt pitää katsoa, että Picardi ei vahinkoiskaan pelaa yhtään peliä. Näin. Eli kentälliset. Väärä paikka. Kokoonpano siirrot siis. Tänne piti mennä. Näitä varausvuorot seuraavaksi. Voidaan kohta katsoa asia kerrallaan. Tästä näin kokonaisuuden mukaan menikö se... Mihin se Picardi meni? Onko se täällä? Maalivahdit. Joo. Picardi, AHL ja sitten me otetaan organisaatiosta toi Silovsi. Se on hyvä. Ja AHL sitten pyöriikin pohjois-amerikkalaiset kassarit. En mä saa sitä otettua edes pois. No ei se itse asiassa haittaa. Mä heitän Picardin vaan silleen vilttiin. Että se ei niinku ole vahinkoskaan pelaamassa. Noniin. Ja Frondeli on noussut jo overallia. Loistava. Kyllä mä oon tyytyväinen, mitä me ollaan tämän franchise tai tässä jaksossa tehty. Mä olisin voinut puskea sitä playoffeja kohti. Mä tiedän, että jotkut olisi varmaan halunnut nähdä sen, mutta ei se olisi ollut niin kuin pitkällä aikavälillä niin tässä sarjassa se oikea teko. Nyt mä annoin itselleni niin kuin mahdollisuudet, että me voidaan tulevaisuudessakin voittaa sitten joskus. Ja mitäs tää nyt tapahtuu? Anderson, Lundqvist, Nemek, Aho, Peak. Joo, nyt Peak on väärällä tontilla. Kuka puuttuu kokoonpanosta? Ville, hei, Puustinen ottaa viivapaikan. Just näin, siellä on one-timer kunnossa. Loistavaa. Jyritsekki tohon noin. Näin. Noniin. Kauden loppu. Mitä chatti nyt on hirveä joten kiukkuri? Peliä, mitä sä säädät valikoissa? Kitisee. Karavaani kulkee. Olen keskittynyt opettelemaan uuden pelipaikan, mutta en usko sen sopivan enää pelille. Noniin. Ja Jyritsekki. Ei saakeli.
Ei, kyllä Nemek pysyy jengissä. Me tarvitaan pakki tulevaisuudelle. Noniin, kausi loppuu. Toivotaan tosiaan niitä häviöitä. Mä en nyt voi enempää oikein tehdä, että tää jengi häviäisi. Mä tiedän, että mulla on suht kilpailukykyisiä pelaajia siellä, mutta ei pitäisi kyllä... Pitää kuitenkin se palkkakatto pitää sen palkkaraja yläpuolella. Ja... Joo, näin poispäin. Ja hei, kyllä Vegasis alivuokrattu kalliilla hinnalla. Pitää siellä jotain kiinnostavia pelaajia olla, että jengi tulee hallille katsoa. Mutta meillä on 36 voittoa, 33. Mikäs meidän playoff-tilanne on tällä hetkellä muuten? Me ei edes olla niin kaukana. Hetken, katsotaan jos tulee pari voittoa, niin sitten mä voisin jopa vähän kattellakin. Okei, tuolta oikeat nimittäin näette. 7. Me oltiin 7. meidän divisioonassa tällä hetkellä. Nyt 6. ton voiton jälkeen. Paljon siellä on pisteitä? 80. Kaduks on 87 pisteellä. Ei me nyt saada mitään kauhean hyvää draftpickiä tässä. Et se nyt tässä oli se ikävä juttu, mutta yllättävän hyvin tää joukkue. Kuitenkin siis näittenkin tradejen jälkeen me voitettiin 40 peliä. Siis sairasta. 41 peliä, okei. 87 pistettä ja mennään hei kattoo Mennään kattoo NHL-sarjataulukko, joukkueen sarjataulukko ja et miltä toi näyttää. Mä yritin saada jengi häviämään, en mä nyt tiedä mitä enempää mä olisin tossa liikaa voinut duunailla. Euroopan Big Boys, Tyynemeren divisiona 7, on muuten kovatasoinen divari. Paljon sinne playoffeihin olisi vaatinut pointseja, ihan kiinnostavaa. Siellä oli viimeinen sija Winnipeg, 94 pistettä, on kova länsi. Paljon idäsväti tarvi playoffeihin pointseja. Itäinen konferenssi. 40. Niin, me voitettiin puolet peleistä, just näin. Kato, me oltais idässä oltu jopa playoffeissa. Siis ihan käsittämätöntä. Taas voinut varausvuoro, kun voitti liigaa. Niin, no yritin. 87 pistettä. Me oltiin liigan 22. Eli meillä tulee taas semmonen about 10 pikki. Mut mä oon nyt jopa enemmän innoissani siitä, että me saatiin toi Frondelli. Frondelli tulee olemaan tämän joukkojen tulevaisuus. 63 pistettä, 19-vuotiaa NHL:ssä. Trämmer kylkeen 52 pointsia, 85 jo 20-vuotiaana. Frondellikin 82, se tulee nousee ihan sikana. Tässä on tämän joukkojen tulevaisuus. Nemek 23-vuotias kehittyy tuolla kovaa tahtia. Björkki heti tulokaskaudellaan, niin päässyt kuitenkin NHL-kokoonpanoon. Toivottavasti se kehittyy nyt tossa noin. Ja sitten. Maalivahit. No joo, Picardihan ei täällä pelannut. Söderblom, Silovs. Kato millä tilastolla pelasi Silovs. Alright. Ensi kauteen Teuvo kantaa finaaleihin. Just näin. Ja kauden titlen kysymyskin oli, että joko menestytään tai räjäytetään pankki. Ja tässä jaksossa me räjäytettiin pankki. Connor McDavid ja Leon Draisaitl aina tällä pistepörssin kärjessä. Siis uskomattomia äijä. Makari oli kuitenkin saanut jatkosopparin Coloradosta 105 pointsia. Matthew Tkachuk, Crosby, Barkov, Reinhardt, Pointti, Kutcherovi, Rantanen. Joo, aika vähän pisteet jopa tällä kaudella. Niin kuin yleisesti. Käydäänkö varaustilaisuus nyt läpi? Ensi vuonna playoffeissa niin tulee aika pitkä striimi. No! Paljon me ollaan vedetty tätä? Tunti 30. No joo, kyllähän me nyt periaatteessa voitais. Aika nopeasti mentiin kuitenkin kausen läpi. Tuntui jotenkin paljon pidemmät livet. Mä olin jotenkin niistä tradeissa. Kuitenkin sen verran pitkään. Mutta, katsotaan muuten varausluokka. Miltä siellä näyttää toi tämän vuoden varausluokka? Tämähän on tosi... Niin, tää on tää Dubon drafti. Onko Bobrovski? Juri Bobrovski. Täällä on Joseppi Skrotsovi. Tää on vähän taas, kun ei tiedä, ketkä on oikeita. Mä luulen, että nämä, joilla on nämä X-Factorit, niin ne on niinku oikeat prospekteja, jotka on luotu tähän. Koska yleensä AI-generoivilla prospekteilla ei olisi noita. Täällä on muuten varma Eliitti 15. Okei, hyvää duunia siis kauteelta. Sakkeri Bossi. Unkarilainen kaveri. Nice. Alright, noni. Ei mitään. Katsotaan, kuka voittaa Stanley Cupin. Mitä te luulette? Kyllä Vegas voitti silloin ekana kautena, niin ei ole varmaan huono shoutti tähänkään. Mä oon aika shokissa oikeasti, että tää joukkue olisi idässä jopa niinku voinut päästä playoffeihin. Saman verran pisteitä kuin Pingvissillä, joka pääsi playoffeihin. Siis ihan käsittämätöntä. Tää joukkue voitti käytännössä yhtä paljon tradejen jälkeen kuin ennen tradeja, joka on sairasta, mutta joka on tietyllä tavalla jopa hyvä merkki niin sit tulevaisuudelle. Että niin nuorien pelaajien joholla, niin tää joukkue pystyy pärjäämään. Teuvo Teräväinen 52 syöttöpistettä, niin kuin tuossa näkyy. Vesnikovkin pysyy jengissä.
Meillä ei ole ensi vuoden ykköstä enää, kun mä sain sen Frondelin, joka tarkoittaa sitä, että meidän pitää yrittää jopa voittaa ensi kaudella. Onko tää jopa vaan tämmönen yhden kauden... Tää saattaa olla jopa yhden kauden rebuild. Mitä varausvuoroja ensi kaudella? Katsotaan se nyt läpi. Kyllä paljon on. Ja Florida Panthers. Kuinka... Vuosi toisensa jälkeen sama Florida siellä. Niin. Katsotaan pudotuspelikaavio. Idästä tullut mestari. Voitti Vegasin finaalissa. Vegas haki sitä back-to-backia, mutta lopulta Florida idän kautta niin hoiti koko homma. Florida voitti Toronton 4-3 ekalla rundilla. Lehkonenkin pääsi aistelemaan vähän playoffeja. Kyllä. Mennään katsoa kauden palkinnot. Mä luulen, että Patrick Roakin auttoi tossa joukkojen menestyksessä kuitenkin jonkun verran. Mutta en mä tiedä, oli meillä alkukaudesta mun mielestä parempi kausi kuin viime kaudella. Norris, Makari, McDavid, toinen hartti putkea. Tää nyt on realistista. Calderi Howardille, Conn Smythe Reinhardtille, Vesna Shesterkin. Sitten on William M. Jennings, Ingrami, Ferraro voittaa Bill Mastertonin, Jack Adamsi, Daniel Muse. Selkeä Aholle, oho, sytyn. Lindsey Draisaitlille, McKinnon, joo, ja siinähän ne oli. Ainakin 45 kolmas rundin pikkiä, jep. Mut hei, mennään toi drafti tosiaan tässä jaksossa. Voidaan mennä vielä sen ja sit jättää siihen free agencyin. No niin, missäs me ollaan? Eurooppa. Meillä on 12 pikki. Okei, eli Ottava nousi 11 kärkeen, herra jestas. Kuka voitti President's Trophy? Joo, no sitä mä en kattonut. Mä voin kohta tsekkaa vielä se. Eläkkeelle jäänyt pelaajat. Corey Perry lopetti, Niklas Backstrom, Glendening, Larsson. Ei ollut mitään isoja nimiä Perry ja Backstromin lisäksi, ketkä on lopettanut. Hutchinson. Joni Ortio. Ortio maali. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Ei toi ollut Jortikka, missä mä olin. Mutta en mä vieläkään usko, että mestaruus tulee tällä tavalla. Ei tuu mestaruus tällä tavalla. Alright, simuloidaan varaustilaisuuteen. Mä näytän eka sen, kuka voitti sen President's Trophyn. Koko NHL. Edmonton Oilers, 122 pistettä. Herra jestas. Sairas. Päivällä eteenpäin. Noniin, sitten. Ottava ykkösenä. Mä mietin, että pitäisikö meidän lähteä draftissa sitten nostaa meidän asetelmia ylöspäin, koska meillä on tosiaan niin paljon näitä varausvuoroja. Meillä on kakkosia tälle kaudelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meillä on 6 kakkoskierroksen varausta. Meillä on kolmosia 3, nelosia, joo. Eli ei meillä nyt ihan hirveästi ole. Meillä on ensi kaudella sitten ihan järjetön määrä kakkosia ja kolmosia. Tää joukkue on oikeasti hyvässä positiossa tällä hetkellä. Kauan live kestää. Ihan maks 10 minuuttia. Okei, sit mennään tää drafti vielä läpi. Ottava Senators ykköspiikki. Katsotaan nyt vielä ennen kuin mä lähden tohon, että oliks täällä varausluokas ketään semmoista eurooppalaista pelaajaa, ketä mä oikeasti haluaisin. Duponttihan menee ekana ja se on jalokivi. Juri Bobrovski olisi pelirakentaja Latviasta. Mutta sit mä toisaalta mietin sitä, että täällä on kuitenkin, meidän scoutit on tehnyt niin hyvää duunia, että mä saisin, täällä on 2 varmaa eliittipelaajaa mun draftpickillä tulee olemaan. Gilson ja Bossi. Ne tulee olemaan tossa 12. Aika kova. Katsotaan, lasketaan muuten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Niin, no tää Gilsoni voi ehkä mennä. Okei, mä teen semmosen jutun, että mä otan tästä vaikka... Mä saan noin molemmat eliitit, kun mä otan tästä vaikka tämän Philin 9 kuleksimasta. Noniin, Philin 9 ja mä otan tosta noin... Mä annan näitä mun kakkosia tohon Philin 9. Jos te saatte kakkosesta... saatte kaksi mun kakkosta tohon 9, niin mitä sanotte? Ei mene läpi, okei. Sitten... Mulla on näitä kuule niin paljon. Saatte ton mun kolmosenkin. Saatte Filli paljon niinku chanceja siihen, että mä saan sen 2 varmaa eliittipelaajaa. Se olisi aika hyvä. Ja hylätty sekin. Ai että. Kakkoset ykköseen. Mut en mä tiedä, haluuks mä antaa näitä ihan kaikkia kuitenkaan. Saatte 3. Vai Hurricanesia, kun ne haluu sen pois. Ota toi 11, kun se on vaihettavissa. Mistä te näette se? Ihan sairasta, että näette se. Vaihe 11, kun se on vaihettu. Okei, otetaan se.
Mut miten niin vaihettavissa? Mä en niinku ymmärrä, mitä te meinaatte. Mennään sitten hetki. Siinä on se V-merkki. Ei kun niin, se on tää Devils eikä Hurricane. Noniin, jes, okei, hyvä. Hyvä chatti, kiitos. Eli, okei. Devils, mitä te Devils haluatte? Onko mun rosterissa? Noniin, tää on V-merkki. Noniin, kiitos teille. Tämähän oli iso. Eli, Tevo. Pitäisikö Tevo? Tevo on 88. Venaas hetki. Mitä? Onks Tevo pelannut niin tykkikauden, että Tevo on noussut 88? Ihan käsittämätöntä. Mä olin antamassa Tevoa tästä, mutta jos Tevohan pelaa elämänsä, herra jestas. Tevo pysyy kyllä, jos se 88 on. Noniin, top 6 hyökkäänä vielä. Kato, noin voi käydä, jos joku pelaa. Ui. Joku pelaa yhtäkkiä hyvin. Saatte koodi siisi. No joo. Ei se olisi lähes mihinkään. Joo, mä annan noit mun varausvuoroikaan. Hemmetti Tevo. Nytkö kaikki on venannut, että milloin se sai Tevo, että milloin se ura lähtee. Nythän se on lähtenyt. Mä annan 2/3. Haluuks ne... joo, tohon noin. 3/3 Devilsin ykkösen. Ei mene. Saatte 4/3. Jos Devils on selkeästi, kato, ne ei tiedä kenen ne varaa tossa ensimmäisellä ruudilla. Mä tiedän täsmälleen kenet mä otan. Mulla on scoutit tehnyt hyvää duunia Devilsissä, ei. Saatte 5/3 tohon ykkösen. Oi! Oi. Mä otan vasta. Mä saan varmaan eliittipelaajan 5/3. Se kuulostaa aika härskiltä, mutta tää on hyvä. Okei, eli simuloidaan valintaa 11. Nyt pitää toivoa, että ne mun pelaajat ei mene. Ja eihän ne mene. Loistava. Just näin. Eli mä saan 2 varmaa eurooppalaista eliittipelaajaa. Täällä on... joku kysy, mistä näet, että on varma eliitti. Se meinaa sitä, että toi kiikari on täysin valkoinen, 4 palkkia ja siinä lukee eliitti. Eli mä otan Gilsonin tästä näin. Gilson. Ja sitten... Niin no joo, eliittiveska. Vitsi kun mä unohdan sen välillä. GM Tampepää tekee virheitä välillä, te ootte tietoisia tästä. Mutta Gilson, 80 overall, puolustava pakki, eliitti. Ja Bossi on 75 overall eliittipelaaja. Vitsi mun rupee olemaan hyvin näitä eliittiukkoja. Onks nää... Osaaks jengi sanoa, onks nää aitoja prospekteja? Kannatti antaa 3 noista. Noniin, ei mitään. Sitten meillä on 2 joku 1 000 000. Eli nyt katsotaan, saataisiko täältä ongittua lisää näitä. Eli täällä olisi Eklund Aspe, todennäköisesti top 6. Täällä olisi varma top 6, toi Penkini. Santala varma top 6. Mä saan siis ihan sikana näitä top 6 tästä 2-rundilta. Mä varmaan ottaisin jopa mieluummin ton varman top 6, kuin ton, tän Penkini. Tosta noin. Joo, varma top 6, 71 overall. Siis me saadaan ihan käsittämätön prospect pooli tästä. Siis oikeasti, noi movit, mitä mä tein tossa keskellä kesää, niin ne tulee kantaa hedelmää nyt. Shystyrkhonova. Taitaa olla aito prospekti kans, kun sillä on noita X-faktoreita. Täällä on lisää näitä eliittejä. Ei herra jestas. Pressing vasen pakki. Mut mä saan tän vielä seuraavanakin, koska tää on 110 niinku ränkätty. Eli mä saan tän... Ei vitsi, mä otan ton 2 viimeisellä. Eihän tästä tulee ihan hullu drafti, herra jestas. Eli mä otan nyt tän Schusterkovin, koska tää voi mennä. Jes, mä otan nyt ton. Sitten meillä on toinen. Eli toi oli top 4 pakki, toi on hyvä. Jalokivi. Kuka oli Jalokivi? Se oli joku veskari. Talo. Juri Varlamov! Oh my god! Eliittipotentiaali. Joo, se oli Jenkkisen Jalokivi, jep. Nyt on mielenkiintoinen drafti. Onko mielenkiintoinen drafti mun missään franchise-modeissa? Tästä näin. Katsotaan taas tämän potentiaalin mukaan, kun täältä... Tulis mieli ottaa toi varma, mutta kun mä tiedän, että mä saan ton myöhemminkin, niin en mä nyt haluisi ns tuhlaa sitä. Mut toisaalta, niin miksi mä en sit toisaalta ottaa sitä varmaa? Onko täällä tällä hetkellä sit mitään? Kaikki liigat kun ei täällä tällä hetkellä oo ketään semmoista eurooppalaista, joka edes voisi olla hyvä. Kykyjetsiä suosittelee tätä Kuleminiä, niin mä nyt otan sen, mut katsotaan. Niin no se oli, top 9 suuri. Ei huono hei. Ja nyt 2-kierroksen lopulla mä voisin ottaa varmasti noin mun jalokivet tuolta eliittipelaajat.
pressingi. Ehkä mä en nyt halua riskeeraa sillä, että mullahan ei ollut kolmosilla valintaa. Että joku muu ottaa ne. Mä periaatteessa voisin siirtyä niinku takaskin päin tässä draftissa ja sit ottaa nää myöhemmin. Mut haluuks mä liikaa rupea kikkailemaan sit toisaalta? Mulla olisi noin 4 kierroksia. Mä saisin kyllä noin 4:llakin. No joo, ei nyt lähdetä kikkailemaan. Mä otan draftista parhaat mahdolliset pelaajat. Mä otan pressingin tähän näin. Jep. Ja se on eliitti, loistava, puolustava pakki. Pieni kokonaisuus, mutta eliitti pelaaja. Se on tärkeintä. Tän takia me hommattiin näitä draft-pikkejä. Silleen, että jostain Zetterlundista tai Pate Laineesta niin tulee pari eliittipelaajaa, niin siis se on ihan sairasta. Hei, mitä mä nyt... Hetkinen, mitä mä painan? Noniin, tohon noin. Niin, mun pitää simuloida valintaa. Rahantuloa ei voi estää! GM ihan Pesosen hihnassa. No niin. Kiitos 2,50 €. Mikä? Hei, Peson ei olisi ikinä tehnyt tämmösiä moveja. Täältä näin eliittikassari, jalokivi, sieltä niin, tuu tänne näin. Tuu tänne näin! Pelkkää eliittipelaaja top 6, top 9 suurta. Nyt ei ole mikään GM Pesonen. Nyt on niinku Jaiser-plan parhaimpina vuosina. Ei tätä Detroitin Jaiser-plania, vaan sitä Prime Jaiser-plania. Okei, sit mulla on tehty scouttiworkit. Eli nyt mä en oikein osaa sit sanoa, että ketä mä otan täältä. Täällä oli tää Jarlamo, totta kai. No tämähän oli, jalokivi. Ja eliitti pieni siis. Mikä prospect pooli Euro Big Boysilla? Siis pari kautta, niin nää Jarlamovit. Ja meillä tulee olemaan niin nuori, dominoiva joukkue. Ja täällä on, hei, top 9 hyökkääjä. Me pitää kans varaa oikeasti näitä varmoja top 9 hyökkääjiä. Koska, onks Richard Luttinen, onko aito pelaaja? Ei varmaan ole. Pitää kans varaa noita top 9, koska ei voi olla pelkkiä eliittejä. Sitten kun me halutaan voittaa, niin pitää olla niitä junnuja, jotka on valmiit siihen, vaikka siihen nelosrundiin. Neloskierroksen ruuliin. Joo, kauppaa jenki. Kyllä, siis organisaatiossa saa käydä muita, mutta ei saa pelata niillä. Otas tosta. Top 9 hyökkääjä Campbell. No joo, mutta se ei ole jenkki. Immone, laitahyökkääjä. Voi olla eliitti, mutta ei se varmaan oo. Top 9 pieni. No ei, siis ei huono oikeesti. Kuitenkin näillä jämäkierroksilla top 9 pieni on mun mielestä ihan jees. Alin 6 hyökkääjä. Puolalainen alin 6 hyökkääjä. Täältä vähän 4 rooliin varataan 6 rundilla. Noitahan just pitää varaa. Meistä potentiaalirivi alemmas. Tulee vielä eliitti pieni. Ai tulee. Ai siis tästä vielä alas. What? Ei kai. Tästä taisi olla parhaat. Noniin, nyt mennään viimeisiin ja pakkeja mä en oo oikein ottanut. Pitäisikö ottaa? Täällä on varmoi alin top 6 hyökkääjä. Se on ihan ok. Mä otan kyllä Mikä? Okei, mun on pakko. Maxim Ovechkin siis. Mikä potentiaali se oli? Nyt mä painoin vahingossa. Top 9 pieni. Okei, no ei huono seiskalle toisaalta. Näin. No niin, mikä varaustilaisuus siis. Kuinka monta top 6 hyökkääjää? Kuinka monta eliittipotentiaalia? Kuinka siis todella loistava drafti. Teuvo Teräväinen, 88 overall. Ja Euroopan Big Boysin niin kun, siis tulevaisuus on erittäin kirkas. Mä palkkaan nämä valmentajat tästä uudestaan. Katsotaan vielä, ketkä on vapaita pelaajia. Sen mä unohdin tehdä kesken kautta taas katsoa ne, että kenestä tulee vapaita pelaajia, mutta. Tällä hetkellähän meillä on niin nuori joukkue, ja mä tiedän, että se Vesnikov oli kiinnitettynä. Teuvo voi pyytää kyllä aika paljon, jos Teuvolla oli soppari katkolla. Mä itse asiassa yhtään kattonut sitä. Coachit hyväksyy rooliin. Loistavaa. Ei ole ihastunut rooliin, mutta silti hyväksyy jatkosoppari. Ja meillä on Teuvo vielä oikeasti huikealla diili. Alle 6 milliä 2 vuotta. Mutta hei, mä jätän jakson tähän. Kiitos paljon kun katoitte. Iso suunnanmuutos Europe Big Boysille tässä jaksossa. Ja tulevaisuus, Frondel, 85 overall, 20-vuotias, Rämmer, 20-vuotias, 85, Nemekki, 85, 23-vuotias. Pitää toivoa kyllä, että noi kaverit kehittyy. Anderson on no move glossilla. Mut ei huono, ja meillä ei ole viime kaudella meidän ykköstä. Eli me yritetään ensi kaudella varmaan voittaa, ja me otetaan semmonen nuori luisteleva joukkue. Meillä on palkkakato 72 miljoonaa.
Eli meillä tulee olemaan siis aivan käsittämätön summa rahaa free agency. Tulee olemaan ihan sairas. Alkaako GM Taamenpää dynastia tästä? Siis mä oon ihan innoissani. Siis musta tuntuu, että tässä on niin kuin rakennuspalikat nyt johonkin isoon. Ei tää voi olla niin vaikea. Jep, Jortikka. Tästä tulee jotain hienoa. Mä katson vielä odottavia vapaita pelaajia, niin nähdään sekin. Täällä on Morrissey. Täällä on Hischer. Ei ole edelleenkään niitä eurooppalaisia pelaajia. Free agencyn kautta on vaikea naulaa tätä hommaa. Mut katsotaan. 70 milliä palkkakatossa. Paljon junnuja. Iso kiitos kaikille, kun katoitte meitä jakson tähän. Viikset ei ole enää seuraavassa livessä sitten ensi viikolla, joten sanokaa moi moi Viiksillekin. Ja sunnuntaina uutta videoa. Ei mulla muuta. Hyvää loppuviikko kaikille. Kiitti ja